jäänpintaan siihen kohtaan, mistä pelaajat jäälle tulevat, ja kohta sieltä tulkahtaa sitten kotijoukkue, jonka kotiyleisö varmasti ottaa hyvin mielellään vastaan. Eli siinä pikkupojat kurkkivat jo pitkälle, että kuka sieltä ensimmäisenä tulee, ja kohtaa me se nähdään. Eli ensimmäinen mies sumun sijasta on Mikko Rämö, numero 35. KK on jäällä. Tässä vaiheessa on KK-pelaajat vielä ilman kypärää. Sitten tietysti kypärä päähän, kun homma alkaa. Ja homma nimi myöskin se, että kotijoukkueen aloituskentällinen kuulutetaan. Käydään vielä nuo kentälliset läpi. Eli aloituskentät. Tutolla maalista Tommi Virtanen, torjuntaprosentti 9.354. Ykköskenttä puolustajat 3, Toni Hiikseen 29, Kalle Maalahti, hyökkäjät 91, Derek Famulee 11, Ville-Vesa Mainiola ja 42, Antti Virtanen. Ok on vastaava ykköskenttä maalissa Mikko Rämö numerolla 35. Ykköskentän puolustajat KK:n kapteeni Jarno Lippojoki numerolla 77. Oikea pakki Justin da Costa 15. Sitten vasen laituri 18, Mikko Alikoski 19, Jussi Nättinen on keskushyökkäjä ja 9, Timo-Pekka Heikkinen oikea laituri. Kaikki valmiina alkamaan. Ja ihan mukavaa, että yleisöä tässä vaiheessa täällä hallissa on tosiaankin paljon. Kuulin etukäteen, että tuolla hallin ulkopuolella reilu puoli tuntia ne pelin alkoi, oli melkoiset jonot lippuluukulle. Ja kun katselee, että ihmiset vielä vaeltelevat tuolta ja hakevat sitä paikkaa itselleen, niin se on merkki siitä, että tyhjiä paikkoja ei hallissa tänään kovin paljon tule olemaan. No näin mennään. Tutolta siis Maalahti Viikreen. Famulee, Vainiola, Virtanen ja KK:lla maaliin Mikko Rämö 35 numerolla. Puolustajat 77, Jarno Lippojoki ja 15, Justin da Costa, hyökkäjät 18, Mikko Alikoski, 19, Jussi Nättinen ja 9, Timo-Pekka Heikkinen. Nyt tosiaan toivon, että KK onnistuu tässä pelissä. Toivon myöskin vilpittömästi, että pääsisin kehumaan Tuomas Pöyhöstä, Mikko Vannista, Jaakko Montoa, Lauri Nikulaista, siis ottelun erotuomareita. Ei tuo haukkuminenkaan niin kiva ole, mutta jos oikeinpäin mäntyä menee niin kuin viimeksi, niin pakkohan se on avata sanaisen arkkunsa. Mutta nyt mennään tähän peliin. Nättinen vastaa Vainiola pelikäynnissä. Tuto voittaa aloituksen tuonne puolustukseen välittömästi kiekko. Ja nyt se tuohon keskialueelle. Ja sitten kultakypärä Virtanen lähtee sitä karvaamaan itselleen. Rämö heittää kuitenkin tuon pleksin kautta kiekon. Tuleeko Rämö uudelleen tuohon tilanteeseen? Ei tule, vaan Justin da Costa. Hän ei kiekkoa heti saa, se menee turkulaisille, mutta avuksi siihen tulee välittömästi muita omia oranssimustia miehiä. Kuitenkin tuossa Tuto pitää tuota kiekkoa, sen laukaus kohti maalia. Tuo laukaus ei aiheuta kovin suurta värinää tuolla Rämön suojusten takana, sillä mies näkee tuon lerppukiekon, joka häthätää lentää tuohon maalin suulle. Rämö tekee toki tuossa pelikatkon ja samalla päästään vaihtamaan, kun puolisen minuuttia on ensimmäistä erää pelattu. Tuukka Pulliainen aloitukseen Tutolta, KK:lta aloittajan paikalla. Se on tuo Liukkosen kenttä eli Juutilainen. Sitten Julkunen sahaa tuonne hillitöntä kyytiä karvaamaan kiekkoa itselleen. Julkunenhan on pelannut miehekkäät pelit koko kauden ja mitä pitemmälle on kausi mennyt, niin sitä hienommin on mies onnistunut pelissään. Ja kun tiedetään minkälainen työmyyrä Julkunen on, niin oikein mielellään kyllä hänelle tuo myöskin suo. KK-pelaaja Juutilainen kaatuu tuossa tilanteessa. Tuto saa kiekon, lähtee nousuun, mutta hyvin on KK siinä vastassa. Sitten kiekko ei tule keskialueelle, nyt se tulee. Ja sitten KK lähtee hyökkäykseen. Tiukasti Tuto siinä vastassa, kuitenkin tuohon maalin eteen pelataan. Ensimmäinen tilanne, missä kiekko katsovat pelaajat. Kukaan ei oikein kiekkoa näe, se lähtee tuolta pelaajien jaloissa sitten KK-pelaajilta. Tippuu jo mailojakin kädestä. Tuton vuoro tulla, mutta vain hetkellisesti Tuto tulee. Sitten Aatu Hämäläinen vasemmassa laidassa, mutta nopeampi tuossa tilanteessa on Tuton puolustus. Sen jälkeen Teemu Aarnio laittaa kiekkoa eteenpäin. Nyt se on Västilällä. Västilällä syöttö ei mene selkeästi omille, tulee tuohon keskialueelle. KK:n vaihtopenkistä näytetään, että se oli paitsiot. Tuomarit eivät kuitenkaan sitä vihellä. Ja näin peli edelleenkin käynnissä. Kohta 2 minuuttia pelattu. Ja KK päästää kiekon järkevästi tuon keskialueelle. Ja sitten siellä Tutolla 6 pelaajaa.
uusi kenttäpelaaja, eli liian monta pelaajaa jäällä. No se tietää sitä, että yksi tuosta joukosta lähtee istumaan 2 minuutin rangaistusta. Kyllä oli yleisö hyvin mukana. Sellainen karjuminen kävi tuolta yleisöstä, että 6 miestä ja sittenhän Tamminen yrittää pelata omaa peliään, niin Tuton valmentaja Juhani Tamminen, kiekkoleijonaksi aateloitu mies, yrittää siinä vaikuttaa tuomareihin. No se on varmaan hänen tehtävänsäkin, mutta hän ei tuossa paljon nokkaansa kopauta siihen suuntaan, vaan näyttää Tammiselle, että ei muuta kuin mene takaisin sinne takariville ja se oli selvä jäähyn paikka. Niin KK:lla nyt mahdollisuus pelata ylivoimaa. Rämö pysäyttää kiekon tuolla oman maalinsa takana. KK tulee vasemmasta laidasta, missä kiekko. Kiekko menee hakemaan Liukkonen. Liukkonen ei kiekkoa heti saa, mutta se taitaa pysyä KK:n hallussa tätä Kosta. Sen jälkeen Liukkonen pysäyttää alallaan Diniin. Diniin pitää kiekkoa tuolla vasemmalla puolella. Dakosta syöttää Julkuselle, joka pekaa pakin paikalla. Sitten Dakosta laukoo ja vähän menee ohi. Siinä oli hieno paikka. Hyvin pitää Julkonen siniviivan. Julkonen syöttää tuonne Liukkoselle. Liukkonen tekee peliä tuolla ja yleisö on mukana. Kuulette, miten yleisö on mukana. Julkonen tulee tuohon laukaisupaikkaan. Ei pysty laukomaan Liukkonen. Ja sitten Dakosta tuossa siniviivalla. Ei pysty laukomaan, koska siinä on kärkikarvaaja ottamassa häneltä kiekkoa, eli estämässä tuota laukausta. Siinä yrittää sitten jo turkulaiset tuon laukauksen jälkeen näytellä, että maila tuli nenään. No, tuleehan sen enää, jos polvilla on siinä vastassa, kun Dakosta käy laukomaan. Eli ei tuossa mitään rangaistuksen paikkaa ollut. 45 sekuntia jäljellä, kun Huhtala tuo kiekon tuonne ylös. Veivaa. Turkulaiset perässä, mutta kyllähän Huhtala tuon kiekon pitää. Sitten syöttö on siniviivalle, Huhtala uudelleen ja sitten kiekko tulee keskialueen puolelle. Aika hyvää alivoimapelaamista turkulaisilta. Västilältä käy pieni lipsahdus tuossa tilanteessa. Ja näin Tuto pääsee pyörittämään peliä tuonne KK on päätynyt. Tietysti tuossa pelataan vain sekuntia pois. Enää 15 sekuntia jäähyä jäljellä, KK lähtee nousuun. Ei mitään ihmeellistä tämän ylivoiman aikana. Kiekko tuonne päätyyn. Kiekkoa KK:lta hakemassa Hämäläinen, ei saa Hämäläinen kiekkoa. Tuto purkaa. Ei tullut tämän ylivoiman aikana KK:lle ainakaan maalia. Kiekko keskialueelle. Toni Wikgren, Tuton puolustaja, hakee kiekon. Laittaa sen siitä sitten pakkikaverilleen. Nyt se on täällä KK:n puolustusalueella. Ja Tutolla paikka tulla. Laukaus tuon maalin eteen. Ei aiheuta suurempaa ässinkään, koska se menee ohi maalin. Uusi laukaa Rämön torjunta. Rämö on aloittanut hyvin. Nickerson menee siihen maalin edustalle ja toteaa, että tästä ei voisi yksikään valkopaitainen maalivahdin ja alueen kautta minun ohitseni. Ja kiltisti siinä kääntyy ympäri myöskin turkulaispelaaja, joka taitaa olla Aki Keinänen, toteaa, että eihän tuosta kivijärkeleestä läpi pääse millään. Parempi kuin kiertää maalia tulee vai? 15.44. Eka erää pelaamatta, 0-0 tilanne. Aloitus KK:n puolustusalueella. Kiekko tulee keskialueelle, Julkonen menee hakemaan sitä, mutta ei saa. Paitsiota huutavat linjurit. Turkulaiset eivät kiekkoon koske. Niin ei Paitsiota tule. KK tulee oikeasta laidasta, pomppiva kiekko. Hyvin ottaa tuossa Tuton puolustaja tuon homman haltuunsa. Sitten Julkonen tulee tuolta Paitsion puolelta pois, heittää kiekon tuonne päätyyn. Tulee saman tien vaihtoon. Julkosen tunnustatte tuosta kultakypärästä, joka on siis KK:n pistepörssin ykkösnimi Julkunen. Toki hän on myöskin koko tämän playoffien pistepörssin ykkönen. KK:lle paikka. Tuo maalin eteen pelataan. Turkulaispuolustaja kaatuukin tuossa tilanteessa, mutta aukausta ei saada aikaan. Sen jälkeen Tuukka Pulliainen. Ja näin Tuto yrittää nousua oikean laidan kautta. Sieltä tulossa Aarnio. Eipä pääse Aarnio tuosta mihinkään, kun KK ottaa tiukasti kiinni. Salonen pelaa eteenpäin. Hämäläinen yrittää ottaa kiekkoa itselleen, ei saa Diniin taistelua. Keskialueella kiekosta tulee sitten vaihtoon, niin kuin tulee myöskin Hämäläinen. Kiekko menee tuonne Tuton maalin tuntumaan. Sieltä sen hakee Ville-Vesa Vainiola, mutta KK ottaa kiekon tuolta. Hyvä luistelu aiheuttaa sen, että KK ottaa tuossa kiekon hetkeksi itselleen. Sitten Tuto pelaa KK:n päätyyn, pelaa huutavat linjurit, eli tuosta ei tule pitkää kiekkoa. KK on
Alikoski laittaa kiekon eteenpäin, Nättinen menee hyökkäysalueelle, Alikoski tulee mukaan hyökkäykseen, mutta ei onnistu kiekkoa saamaan. Ja näin siellä sitten valkopaidat ottavat tuon kiekon, nousevat tuohon keskialueelle. Ja sitten oikein hyvä syöttö tuohon ja laukaus, ja siinä sitten hyvin hyvä rävän torjunta. Ja sen jälkeen puolustajat putsaavat hyvin miehekkäästi. Siinä ehkä ottelun vaarallisin paikka. Tuto tuli tuohon KK-maalin tuntumaan. Siinä lähti nopea laukaus, mutta nopea oli myöskin tuo Rämön jalkotorjunta. Ja kun pakit olivat kuvioissa mukana, niin ei muuta kuin kiekko putsataan keskialueen puolelle. Se menee kyllä tietysti tuonne päätyyn asti, eli pitkä kiekko siitä tulee. Näin aloitetaan KK:n puolustusalueen P-pisteeltä. Huhtala on siinä katsomassa, tuleeko kiekko hänelle. Ei tule, siitä tulee Tuton laukaus. Keinänen laukoo, mutta yli maalin menee tuo laukaus. Napakka laukaus kuitenkin raitin mies Aki Keinäseltä, 27-vuotiaalta pelimieheltä, mutta Rämö näkee, että yli maalin menee eikä puutu kiekon kulkuun millään tavalla. Uusi aloitus. Turkulaisten aloittajalla Pulliainen, KK:lla Diniin. Ei muuta kuin aloitus käyntiin, sen jälkeen Huhtala. Se oli Peltonen tietysti tuo aloittaja, eikä Diniin. Nyt Tutolle paikka, tuo maalin eteen pelataan, mutta ei tuosta tule onneksi, KK on onneksi sen suurempaa haittaa eikä vaaraa, eikä myöskään maalia. Peltonen pelaa tuonne maalin takaa. Nyt kiekko saadaan tuohon keskialueen puolelle. Ei saada kuitenkaan turkulaisille paikka. Eli nyt Tutolla selkeä ote tässä pelissä. Tuukka Pulliainen veivaa kiekkoa, jättää sen sitten Kärmenniemelle, mutta ei Tutokaan tuossa kovin selkeää kuviota saa aikaan, vaikka kiekon kanssa on Samu Pitkänenkin. Pitkänen ja Kärmenniemi, Pulliainen, kaikki yrittävät tuossa tilanteessa tehdä, ja nyt syöttö tuohon maalin eteen ei tavoita kuitenkaan omia pelaajia. Tutolla kuitenkin ollut jo vähän aikaa tuollainen ote, jossa nyt laukauspaikka, Hirvonen syöttää tuohon maalin eteen ja hyvin siellä KK puolustolppa kilahtaa. Nyt oli KK:lla vähän onneakin tuossa tilanteessa. Tutolla epäonnea, Huhtala lähtee hyökkäyspäähän. Ei pääse siitä kurvaamaan läpi, kun turkulaisella ei liian monta. Julkonen menee kaivamaan kiekkoa ja saa siitä sitten ensimmäisen rangaistuksen. KK on ensimmäinen rangaistus, näkee päivänvalon juuri nyt. Näyttää päätuomareista Tuomas Pöyhönen. Ja jäähyä menee kärsimään KK numero 14, Olli Julkunen, kultainen kypärä päässään. Julkunen ei ole sitä mieltä, että tässä nyt jäähyn paikka oli. Mutta kun Pöyhönen on sitä mieltä, niin ei auta mikään muu kuin mennä tuon luukusta sisälle. Näin joutuu KK pelaamaan alivoimaa seuraavat pari minuuttia. Toivon mukaan ihan loppuun asti. Muutenhan Tuto onnistuisi tuossa maalin tekemään. Ja sitä me tässä vaiheessa missään tapauksessa noin. Tutolta tuo Virtanen Vainiolla Famulee ja KK:lla neljä kenttäpelaajaa, Teppo ja kumppanit. Ja nyt pitää kiekko saada keskialueen. Nyt saadaan 2-1 hyökkäys. Nyt menkää pojat. Niin sitä mennään. Hyökkäysalue tullaan. Ehtiikö siinä paitsi on sitten KK on toinen hyökkäjä? Kyllä ehtii. Jos tuossa nähdään hidastuskuvaa, niin katsotaan, että menikö kaikki sääntöjen mukaan. Siis tuo vihellys. Tuossa se nähdään ja tuossa sitten ihan oikea vihellys, eli paitsi jo puolelle sinä luikahtaa kokoon. Toinen hyökkääjä, mutta ei mitään, ei suurempaa hätää. Kiekko puretaan tuonne Tuton päätyyn. Tommi Virtanen käy pysäyttämässä kiekon ja näin turkulaisten vuoro lähteä pelaamaan tuolta ylivoimapeliään. Virtanen, nimenomaan Antti Virtanen, tuo kiekon tuonne hyökkäysalueelle ja sitten siinä Tutolle tulossa paikkakin, mutta Remo onnistuu tuon homman hoitamaan hetkellisesti. Turkulaisista Wikreen kuitenkin kiekon kanssa, eli ylivoima jatkuu pakkopelinomaisesti tuossa KK-maalin tuntumassa. Virtanen. Virtanen pyörittää tuolla vasemmalla, KK on neljä hyvin kasassa, laukaus ei tuosta turkulaisilta onnistu, mutta ei onnistu KK:kaan purkamaan ainakaan heti tuota tilannetta. Sitten jälleen Virtanen, minuutti vielä jäähyä jäljellä. Hyvin pyörii nyt turkulaisilla, mutta KK on onneksi ei laukauksia. Sitten laukaus lähtee, Rämön torjunta. Kiekko Virtaselle, jänneen tuonne puolustukseen, uusi laukaus, Rämön torjunta. Ja sitten tulee hieno maali, ei voi mitään. Turkulaiset tekevät maalin. Se on Famulee, joka tekee tuossa ylivoimamaalin. Tuolle ei Rämö voi yhtään mitään, eli kun on pelattu 8.30, siirtyy Tuto ylivoimalla 1-0, tai paremminkin 0-1 johtoon.
Ja nyt KK:lla sitten ryhtiliikkeen paikka. 0-4 ei tänään päästetä, vaikka se kuinka hienosti viimeksi onnistuikin. Siinä Tuto käytti tuon ylivoimansa ja sehän on tunnetusti erittäin hyvä tuo Tuton ykköskenttä Virtanen Vainiolla. Pamulee tuossa ylivoimassa, eli jäähyjä ei kyllä kannata liian montaa ottaa. Eli siinä syöttäjät sitten Wigren ja Vainiola. Ja maalin tekijä oli tosiaankin Famulee. Ja nyt kiekon kanssa Nickerson. Nickerson pelaa kiekkoa tuohon keskialueelle. Saako sen siihen? Kyllä saa, mutta paitsi on puolelle luiskahtaa tuossa välillä turkulaispelaaja. Ja näin vihellys ja sitten tuo Mestiksen mainoskatkon aika. Siinä kestää puolisen minuuttia. Jääkiekon maailmanmestaruuskisat pelataan Helsingissä toukokuussa. Kisojen yksittäisliput ovat nyt myynnissä. Parhaiten tunnelman kokee itse paikalla. Kyllä, täällä sen paikalla parhaiten itse kokee tuon tunnelman. Siksi suosittelenkin, että enemmän muuta porukkaa, vielä enemmän tänne Kouvolan jäähalliin. Mitä enemmän on porukkaa, sitä enemmän on tunnelmaa. Ja nyt juuri kotijoukkue tarvitsee sitä tukea noustakseen ensin rinnalle ja sitten ei muuta kuin ohi. Toki vasta viidesosa noin suunnilleen, ei ihan sitäkään, on kuudesosa tästä ottelusta pelattu, eli kaksi erää ja tästäkin vielä puolet jäljellä. Sitten Lippojoki. Lippojoki avaa Ulkuselle. Liukkonen menee vasemmalta läpi. Syöttää tuohon maalin eteen tai oikeastaan laukoo. Siinä tarkkana Virtanen. KK:lla paikka kuitenkin mennä tuohon maalin edustalle. Liukkonen herrasmies pelaajana ei sörki siinä Virtasta, vaan näkee, että kiekko on turkulaismaalivahdilla. Niin nostaa oikeastaan kädet pystyyn ja näyttää, että enpä tässä millään tavalla lähde rähinään mukaan. Eli Pamulee oli maalintekijä, Niskakangas ja Mainiolla syöttää. Korjataan sen verran. KK aloittaa tuolta hyökkäysalueelta. Kiekko päätyy. Kiekon kanssa Hämäläinen. Hämäläinen katselee syöttöpaikkaa. Tiukasti on siinä turkulaispuolustaja kimpussa, mutta hetken aikaa onnistuu tuossa KK kiekon vielä pitämään sitten Virtanen. Antti Virtanen kiekon kanssa katsoo, mihin avaisi. Paitsio. Metritolkulla paitsio. Tuossa, mutta miksei sitä vihelletä. KK tekee tuossa kuitenkin pelikatkon, eli maalivahti Rämö. Ja näin jälleen vaihdetaan kentällisiä. Molemmat joukkueet vaihtavat. Viime pelissään täällä Kouvolassa ainakin hommanimi oli se, että Virtanen Vainola Famulaan. Famulee suorastaan asuivat tuolla jäällä ja KK sahasi neljällä hyökkäystriolla ja vauhtia riitti loppuun asti. Nyt Nickerson. Nickerson tulee oman maalin takana, potkii kiekkoa, katsoo saako sen omilleen, ei saa heti, mutta sitten Dinin saa kiekon, jättää Nickersonille, mutta väliin siihen tulee turkulaishyökkääjä, joka on Virtanen, Juha Virtanen. Ja nyt turkulaisen tilanne pyörii tuolla KK-maalin tuntuus, Andrei Hakulinen, laukauskin tulee kohti KK-maalia, mutta eipä suurempaa vaaraa tuosta laukauksesta. KK saa kiekon ainakin hetkeksi. Mutta tiukasti Tuto ottaa. Nyt KK pääsisi 3-2 vastaan. Tuohon tilanteeseen tulee Nickerson mukaan. Nickerson syöttää maalin eteen ja tuleeko siitä maali? Kiekko pysyy siellä maalin edustalla, mutta ei missään vaiheessa mene maaliviivan yli. Ja sitten pientä nähinää ja tuolla maalin edustalla. Siinä kävi niin, että Virtanen torjuu tuon homman. Mutta ei onnistunut näkemään välittömästi, missä kiekko on. Ja se jäi tuohon väljille vesille ja totta kai KK käytti tilanteen hyväkseen ja ampui kiinni tuon homman. Juha Virtanen käy nyt kuumempana kuin keskiverto hella koukku jostain syystä. Eli numerolla 18 pehalla Juha Virtanen kävi siinä sanailemassa KK vaihtoaition tuntumassa. Pannaan kuitenkin pelikäyntiin. Yli puolet pelattu tätä erää. Kun kiekon saa tuossa Pasi Hirvonen, sitten se tulee keskialueelle. Pysyykö se KK on hallussa Roppo? Roppo taistelee kiekosta turkulaispelaajien kanssa. Sitten siinä on pientä nyrkkiäkin niskan seutuville. Ei kuitenkaan mitään virhettä sanoo. Näyttävät tuomarit. Peli jatkuu. Tuto tuo kiekon tuonne KK on päätyyn. Siinä pientä estämistäkin oli, mutta tuota ei KK on onneksi vihelletty. Kiekko pysyy tuolla Tuton hyökkäysalueella.
Kiekkoa menee hakemaan Samu Pitkänen. Pitkänen kurvailee kiekon kanssa ja pelaa kiekon tuonne KK maalin taakse. Ja sitten siinä yrittää nollakulmasta laukausta Keinänen. Nyt KK pitäisi saada ihan väkisin kiekko itselle. Se ei kuitenkaan heti onnistu. Ei ainakaan heti, mutta nyt se sitten onnistuu. Ja KK tulee tuohon hyökkäysalueen. Huhtala pelaa pienen tuonne eteen. Sitten kiekko tuonne päätyy ja miehet vaihtoon. Tämä on pelin henki. Eli maalilla on KK tappiolla tässä vaiheessa, kun 8,5 minuuttia suunnilleen pelaamatta. Ensimmäistä erää kiekko tuohon keskialueelle. Sitten Liukkonen menee vasemmalta läpi. Turkulaisista kimppuun tulee Kalle Maalahti. Liukkonen pitää kiekoja. Melkoisia otteita käyttää Maalahti. Maalahti käyttää sellaisia otteita, että harvoin näkee kreikkalais-roomalaisessa painissakaan. Jäähy on tulossa. Koto pelaa kyllä aika kovin ottein. Sitten kiekko turkulaisille. Ja näin KK pääsee pelaamaan ylivoimalla. Maalahti lähtee siitä kärsivää 2 minuutin rangaistusta. Mies ei pysynyt yksinkertaisesti Liukkosen kyydissä mukana ja päätti, että puoli Nelson on seuraava keino, mikä tässä käyttöön otetaan. Enää myöskin otti, mutta tuomarit tarkkoilee ja näin. Jäähy Tutolle, KK:lle ylivoima. Västilä menee jäälle, Salonen menee jäälle, Peltonen menee jäälle. Ja sitten siellä on myöskin Julius Nyqvist. Ja yksi mies vielä, eli Hämäläinen, sitten on KK:lla 5 kaveria, jotka alkavat tämän ylivoiman pelaamisen. Tuto voittaa aloituksen ja kiekko tuonne päätyy. Heti purkaa turkulaispuolustus, kun vaan paikka tulee, eli KK on haettava vauhtia tuolta oman maalin tuntumasta. Ja siellä kärkikarvaajana turkulaisista vastaanottamassa KK:ta Juha Virtanen. Västilä tulee jättää kiekon Huhtalalla. Huhtala kurvaa tuonne hyökkäysalue. Laukoo, vähän yli laukoo, mutta hyvä laukaus kaiken kaikkiaan. Kiekko pysyy KK:lla. Kiekko tuolla hyökkäysalueella. Ja nyt ei muuta kuin laukauksia, maskia maalille. Laukauksia, laukaus lähtee. Jatkokin tulee. Ja tuleeko maali? Tulee! Siitä tulee maali! Hyvä KK! Taistelu kannattaa! Siihen mennään niin kuin miesten pitää mennä. Tilanteeseen mennään ryminälle ja niin KK kuittaa sitten tuon ylivoiman myöskin, eli tekee yhteen. Se oli hieno taistelumaali. Siinä turkulaispakit pitivät yhtä KK-pelaajaa maalin edustalla kaksissa miehin. Tuossa näette tuo, mutta kun sinne sitten tullaan ja ei kun siitä sisään. Ja hyvin on sijoittuneella myöskin tuomari tuosta tilanteessa näyttää, että kiekko on maalissa ja näin kotijoukkoa talon tasoittanut yhteen. Peli on taas täysin auki. Kuunnellaan kohta kenttäkuulutuksesta maalin tekijä ja syöttäjät, mutta tärkeintä on se, että meidän musta-oranssi joukkue nousi kuvioihin mukaan tekemällä tasoitusmaalin, kun toista erää pelaamatta 7,5 minuuttia noin suunnilleen. Vielä siinä käydään kyselemässä, että kukas niitä maaleja syötti. Se on toinen linjuri, eli Lauri Nikulainen kysyy, että ketäs pannaan syöttäjiksi tuolta KK:n vaihtoaitiosta ja kertoo tuon tiedon sitten päätuomari Pöyhöselle. Pöyhönen edelleen tuonne toimitsijoille ja nyt kuulette, mikä oli sitten homman nimi. Huhtala teki, Nyqvist syötti KK:lle paikka ja tulee laukaus. Vähän menee ohi tuo, vähän lipsahtaa tuosta mailasta kiekko, mutta KK:lla hyvä ote. Lippujoki tuossa siniviivalla. Lippujoki ei lau tuohon maalin eteen, ovelasti kuitenkin. Pysykö KK:lla kiekko? Ei pysy. Tuto yrittää purkaa, mutta hyvin tulee sieltä KK:n puolustus vastaan. Kiekko pysyy tuolla hyökkäysalueella. Ja hyvin vältetään siinä taklauskin. Nyt KK pelaa hyvää peliä. Erittäin hyvä syöttö, laukaus ja sinne näkee Virtanen. Laukaus kohti maalia ja nyt kotijoukko on tullut ryminällä tähän hommaan mukaan. Tuossa oli jo pientä painetta ja pientä paniikkiakin turkulaispuolustuksella siinä vaiheessa, kun KK luistelemalla ja kiekkoa liikuttelemalla teki tuossa itselleen monta hyvää paikkaa. Tasan 7 minuuttia pelaamatta ensimmäistä erää, 1-1 tilanne. Ja ei kun aloitetaan tuolta KK:n hyökkäysalueelta, aloitus voitetaan Nickerson. Nickerson laukoo kohti maalia, Virtanen ei tiedä missä kiekko on. Pomppiva kiekko tulee kuitenkin KK:n pelaajien haltuun. Kiekkoa hakemassa Heikkinen, mutta nyt kiekko tulee tuonne KK:n päätyyn. Ja pitkän kiekon tekee tuossa turkulaisryhmä.
Ja näin päästään sitten aloittamaan tuonne KK:n hyökkäysalueelle. Antti Virtanen käy siinä juttelemassa jotain linjureiden kanssa, eli viesti on se, että eihän tuo mikään pitkä kiekko ollut, Nickerson ei yrittänyt tilannetta, mutta Nickerson vanha kettu osaa tuon pelin, sahasi kuin viimeistä päivää, mutta kun ei yltänyt kiekkoa, niin minkäs teet. Peli kuitenkin käynnissä, katsellaan tilannetta edelleenkin. OK-kiekkoa pitää tuolla hyökkäysalueella erittäin hyvin kiekon kanssa. Heikkinen kurvaa tuohon maalin edustalle. Sitten siihen tulee Juha Antti Virtanen, joka pelaa tuonne kiekon eteenpäin. Nyt Tutolle paikka, laukaus ohi, menee tuo laukaus. Vaarallinen paikka oli siinä Tutolla tulla nopeaan hyökkäykseen. Antti Virtanen edelleenkin. Virtanen on taitava kaveri. Sitä ei käy kiistäminen, kiekko tuohon maalin edustalle. Nyt se on sitten Tuton pelaajan laukaus kohti maalia, sen ottaa KK. Sitten varmasti puretaan tuo kiekko tuonne pitkälle. Tämä on homman nimi, näin pitää pelata. Jussi Nättinen tekee sen, minkä pelimiehen pitää tuossa hommassa tehdä. Eli kun tulee hätä, niin ei muuta kuin kiekkoa peremmän. Nickerson käy siinä katselemassa julman näköisesti turkulaispelaajia. Tulee sitten kuitenkin omalle työpaikalleen tuonne oman maalivahtinsa tuntumaan, koska kohta aloitetaan KK puolustus B-pisteeltä tuon pitkän kiekon jälkeen. Pulliainen siinä aloituksessa turkulaisilta. Ja miten tuossa aloituksessa käy? Alikoski on ainakin siinä vieressä, turkulaisille paikka laukoa, mutta Nickerson laittaa vasemman takaraajan eteen ja näin kiekko kimmahtaa tuohon keskialueen puolelle. Sieltä kiekon käy hakemassa Germenniemi. Germenniemi pelaa kiekon, mutta KK taistelee tuon kiekon itselleen. Pomppiva kiekko menee kuitenkin loppujen lopuksi turkulaisille. Nyt on vaarallisen näköinen paikka. Turkulaisille ei taida tulla maalia, eikä KK maali on pois paikoiltaan. Tuomarit kuitenkin erittäin hyvin tarkkana tuossa tilanteessa näkevät tilanteen. Eli siinä turkulaispelaaja taitaa olla se, joka tuohon maaliin törmää. Näin aloitus siinä tapauksessa keskialueen puolelle. Eipä toiveeni toteutua, eli aloitus kuitenkin tuolta KK-puolustusalueelta. 1-1 tilanne jännittävässä ottelussa, välieräottelussa, jossa vastakkain siis kotijoukko KK ja Tuto Turusta. Ja pelaaja haastatteluun heti ekaiden jälkeen tulee Santtu Huhtala. Kerrottaa, että on sekin tässä. Jos jotain muutakin kerrottavaa on, niin kerrotaan ne, mutta nyt mennään tähän peliin mukaan. Jälleen kiekko puretaan tuon keskialueelle. Julkonen menee ja ottaa kiekon itselleen, laukoo. Ja siihen sitten jatkopaikkakin KK:lle, mutta kun ei löydy jatkajaa, niin ei päästä laukomaan. Kiekon käy hakemassa Pasi Hirvonen. Ja nyt vasemmasta laidasta tulee sieltä turkulaishyökkäys. Yksittäinen mies on Tuukka Pulliainen, joka heittää kiekon päätyy. Lippujoki hakee kiekon, mutta onnistuuko pitämään sen tuolla itsellään? Ei pysty, syöttää sitten kuitenkin Huhtalalle. Huhtala lähtee nousuun, vie kiekon hyökkäysalueelle, katsoo, että mukaan tulee sieltä omia pelaajia. Se on tämä Kosta, joka tulee sen jälkeen tuolla siniviivalla hyvin tilanteen paikkaa. Roppo, kiekko tuonne päätyyn, kenelle se tulee turkulaisille tällä kertaa. Marlo Koponen, ja nyt kiekko tuohon keskialueelle. Nyt KK lähtee nousuun, hyvä avaus, pystyavaus tuonne, kiekko päätyyn, kiekkoa menee hakemaan Peltonen, taistelee kiekosta, Huhtala tulee siihen avuksi, Huhtala kaatuu tuossa tilanteessa, mutta ei hätiä mitiä, kiekko pysyy Huhtalalla ainakin hetken aikaa, sitten Teppo laittaa kiekko tuonne maalin edustalle, sinne kiekko ei kuitenkaan mene siten, että omat pääsisivät jatkanaan sitä maaliin, ja näin sitten KK tulee samalla vaihtoon, kun 4,5 minuuttia on ensimmäistä erää pelaamatta, ne ollaan tasaisissa 1-1 lukemissa. Kiekko KK on päätyyn, Rämö yrittää mailallaan hosua kiekkoon, Nickerson ottaa kiekon ja sitten siinä aikamoiset harhautukset, mutta eihän se mitään, kun se onnistuu, Aaltonen saa kiekon keskialueella, Rämö puuttuu peliin, heittää kiekon välittömästi sitten tuonne pelattavaksi ja sitten siinä ilmeisesti Maitsi on puolella tuossa turkulaiset, koska aloitus tuodaan KK on hyökkäysalueelle. Näin täytyy olla. Eli siellä turkulaiset sitten metritolkulla Aitsion puolella, koska tuo aloituspaikka tulee tuonne KK on hyökkäyspäätyyn. Mikko Alikoski aloitukseen. Aloitus kiekkoja tuonne pelaajien jalkoihin. Monta miestä hieroo samaa kiekkoa. Kukaan ei sitä oikein kunnolla saa itselleen. Sitten Virtanen, Antti Virtanen yrittää nousua. Tuo kiekon tuonne hyökkäysalueelle. Da Costa menee siellä hakemaan
kiekkoa, ei onnistu sitä saamaan, mutta nyt KK kiekon kuitenkin saa. KK tulee, nyt täytyy tulla jäähy, tulee jäähy, mutta tehdään tästä maali, niin ei se mitään, vaikka jäähyä tulisikaan. KK:lla nyt paikka pelata, mutta kiekko menee tuonne katsomon puolelle. Se on kuitenkin homman nimi, että seuraava turkulais jäähy. Jäähyluukun ovi on avoinna, katsellaan kuka sinne menee herran nimeltä. Herran numero 91 eli Derek Famulee, 21-vuotias isokokoinen pelimies. Ja nyt kun 3.40 on ekäerää pelaamatta, laittaa KK jäälle Julkusen, Diniin, Liukkonen. Ja Julkunen varmaan pelaa sitten pakin paikka. Dagosta menee myöskin pakin paikalle. Pakkihan hän onkin. Ja nyt ei muuta kuin tehdään tästä seuraava maali. Aloitus voitetaan Dagosta siniviivalla. Kiekko Diniinille. Diniin katselee, mihin sitten syöttäisi. Katselee, että onko Julkunen vapaana. Julkunen pidetään aika hyvin tuossa tilanteessa. Ylin pelaa tuolta maalin takaa. Omilleen saa kiekon uudelleen itselleen. Syöttää maalin eteen, mutta siitä se lipsahtaa kiekko kuitenkin pelaajien luistimista tuohon keskialueelle. Näin KK on haettava vauhtia uudelleen. Dagosta, sen jälkeen Julkunen. Julkunen laittaa Liukkoselle, Liukkonen laittaa vasempaan laitaan, mutta eipä saa Juutilainen tuota syöttöä itselleen. Rämö tulee maalistaan ulos, jättää kiekon kuitenkin pelattavaksi, ja Kosta menee tuolta hyökkäysalueelle. Ja kiekko on nyt tuolla hyökkäysalueella, tulee kuitenkin keskialueen puolelle. Sitten Salonen veivaa kiekon vasemmalta läpi, kimpussa on siinä Maalahti. Nyt KK:lla paikka, reilu minuutti vielä jäähyä jäljellä, eli ylivoimaa KK:lla jäljellä. Nyt ei muuta kuin maskia eteen, hyvä laukaisupaikka. Ja sen jälkeen verkot töttörille ja kädet pystyyn. Tämähän on pelin henki. Minuutti on jäähyä jäljellä. Sen verran KK saa pelata vielä ylivoimaa, mutta kiekko lipsahtaa jälleen tuohon keskialueelle. Ja näin on jälleen haettaa vauhtia tuolta oman maalin tuntumasta. KK vaihtaa tuossa lennossa samalla pelimiehiä. Huhtala pysyy kuitenkin tuolla jäällä. Hämäläinen, Västilä. Västilä ei saa kiekkoa tuossa itselleen. Ja näin Tutovuoro yrittää, ei onnistu tuo Tuton ylös nousekaan, Nykist ottaa kieko ja KK lähtee nousemaan. Tuto vaihtaa siinä lennossa ja KK tulee hyökkäisellä Paitsio. Kyllä, Paitsiohan siitä tulee, eli 27 sekuntia on jäähyä jäljellä, kun KK ajautuu tuossa Paitsio-tilanteeseen. Eli 27 sekuntia jäähyä jäljellä, reilut 2 minuuttia peliä jäljellä ja ollaan tilanteessa 1-1. Derek Famulee teki 0-1 ja Santtu Huhtala tasoitti yhteen. Kerrataan nuo tilanteet jo tässä vaiheessa, jossa pelaajahaastattelu alkaakin aika nopeasti tuon pelin jälkeen. Linjuri maistaa siinä kumista laattaa, joka tulee melkein nenään, mutta onneksi mies on sen verran kokenut tuomari, että laittaa kätensä eteen. Ja sitten KK lähtee jälleen nousuun. 15 sekuntia jäähyä jäljellä. Tuo syöttö ei tavoittanut omia. Onneksi tuossa on Teppo tarkkana tuossa tilanteessa. Muuten Tuto olisi päässyt tuolla yhden miehen yllätyshyökkäykseen. Sitten Julkunen. Julkunen pelaa kiekon Alikoskelle, joka on tuossa vasemman pakin paikalla. Joukkue täysilukuiset, eli Tuton jäähy kärsitty. Ja kiekko jälleen päätyy. Lippujoki menee katselemaan, ottaako kiekon, ei ota. Dickersonkaan ei sitä ota, vaan siihen tulee KK hyökkääjä, jotka kiekon saavat. Ja sitten lähdetään nousuun. Hyvin sieltä tullaan. Hyökkäysalueet päästää, mutta laukomaan ei päästä. Sitten Nickerson heittää kiekon tuonne ränniin. Kuka kiekon sieltä saa? Oranssimusta mies, toivon mukaan on, näin on. KK kaivaa kiekon itselleen ja kovasti siinä pitää käsillään kiinni Toni Wigren. KK pelaajaa jäähyä, tuosta ei anneta KK:lle paikka, sinne on Nickerson tehdä maalin. KK pelaajat heittäytyvätkin tuossa tilanteessa samalla kun viimeinen peliminuutti on käynnissä. Nyt tulee paikka tuon maalin eteen, tulee maalin! Yes! Se on sitä mitä tästä haettiin. No niitä työmiehen maaleja, mennään eikä veilata. Maalille kurvataan Mustermia, tulee hiuskurkumiakin jonkun verran, hampaita saattaa lähteä, mutta 2-1 mennään jo. 55 sekuntia eka erää jäljellä, kotijoukku menee 2-1 johtoon ja se oli taisteluvaali. Se oli taisteluvaali niin kuin KK on ensimmäinenkin maali. Ja nyt on kotijoukku ainakin tässä vaiheessa ottanut isännän otteet täällä kotiluolassaan, jossa yleisöä ilahduttavan paljon. Yleisö määrää me kerromme teille sitten, kun se jossain vaiheessa toiseen ja kolmen erään vaikkeella tulee. Mutta sanoisin, että 3000 menee rikki, että pätkä. Kuunnellaan kohta tuo Laaksosen kuulutus tuolla kenttäkuuluttajan tontilta. Ja 19.19.
sitten tulee Julkunen, katsellaan tämä tilanne. Maalin teki Salonen, Nättinen syötti ja Heikkinen taisi olla toinen syöttäjä. Sitten siellä turkulaispelaaja Nurin, KK:lle taitaa tulla tuossa jäähy. Niin tulee. Mitä siellä sitten tapahtuu? Katsellaanpas tuota hidastuskuvaa. Siellä sitten jo turkulaiset käyvät vähän kuumanakin. No tuo on tarpeetonta. Katsellaan nyt tuo hidastus, mitä tuossa tapahtuu. Ei siellä nyt ihmeempää käy. Siellä näyttelee kuolevaa joutsenta vähän aikaa. Ville-Vesa Vainiola nousee sitten pystyyn ja katselee kaikessa rauhassa tuolle, että tuleeko jäähy. Jos tuo nyt on näyttänyt tulos, niin en minä kyllä tuota ymmärrä. Katsotaanpas homma. Julkunen menee kuitenkin jäähyä kärsimään, kun puolisen minuuttia eka erää jäljellä. Tuolta Turun suunnastahan tuli sellaista viestiä viime ottelussakin, että siellä muutama mies kelpaisi kyllä Åbo Akademiin, kansallisteatteriin näyttelemään, sen verran filmiä oli mukana useassa tilanteessa, mutta jos siinä selvä rike on, niin eihän siinä sitten mitään muuta. Turkulaiset vaativat tuossa tietysti 5 minuutin rangaistusta, sitä ei tule, mutta kyllä siinä lähtee turkulainenkin jäällä. Julkuselle estämisestä 2 minuuttia ja sitten Aaltonen, joka tuossa meni riehumaan tuon tilanteen jälkeen, ottaa täysin typerän jäähyn, eli nythän osat tasoittavat KK kannalta ihan mukavasti molemmilta yksi jäähyn, eli eipä malttanut tuossa Tuton pelaaja hermojaan pitää kurissa. KK oli jäähy tulossa, mutta mies päätti, että minäkin menen istumaan tuonne jäävaikeon. No, sehän hänelle sallitaan, varsinkin kun rinnassa on kirjain A-merkiksi siitä, että varakapteenista on kyse. Vajaa 1.5 minuuttia. Nyt pelataan 4-4 vastaan tämä erän loppu. Ja kyllä varmaankin tulossa aika kiihkeä ottelu ennen kuin 3 erää on pelattu ja ennen kuin ratkaisu tässä ottelussa on saatu. Tuto lähtee nousuun. Keinänen ja sen jälkeen 15 sekuntia jäljellä, kun Keinänen uudelleen. KK hoitelee kuitenkin homman. Se on Da Costa, joka tuo kiekon tuohon keskialueelle. Pitää. Turkulaiset roikkuvat hihassa kiinni. Da Costa laittaa kiekon tuonne päätyyn. Taklaustilanteeseen menee vähän hidastetun vilvin lailla Juutilainen, ettei vaan rangaistusta tule, ja summeri soi. Ekaara on pelattu. KK johtaa 2-1. KK maalintekijät Huhtala ja Salonen. Ja 0-1 tilanteeksi teki Derek Famulee. Ja jäähyä jäljellä vielä molemmilla 1.5 minuuttia tuohon toiseen erään. Santtu Huhtala, ensimmäinen erä Kouvolassa pelattu ja taululla 2-1. Millainen erä oli tämä ensimmäinen? No, vähän aloitettiin huonosti. En tiedä, ei pitänyt ainakaan jännittää, mutta vähän aloitettiin huonosti. Sitten onneksi saatiin se maali siihen yhden, se vähän aukesi sen jälkeen se peli. Saatiin tunnetasoa korkeammaksi ja sitä kautta hallintaa, että ei mitään, jatketaan tästä. No kuinka mieluisaa oli turkulaisena tehdä tuohon tutohokkeen maalin toi maali taas? On se aina mieluisaa, että totta kai joka joukkueesta on kiva tehdä maaliin, mutta erityisesti näitä vastaan. Niin. Millaiset 2 seuraavaa erää nähdään? Varmasti fyysisesti ja erittäin intensitiivistä kiekkoa, en tiedä mikä sana on, kuitenkin niin varmaan nähdään lovavauhtinen 2 erää, että ei auta kuin taistella ja voitto tästä näin. Selvä, kiitos. Kiitos. Da Costa menee tuonne oman maalin taakse ja sitten lähdetään nousuun. Hyvin siinä Tuto ottaa kuitenkin KK on kiinni. Erittäin hyvää syöttöä yritettiin. Tuosta tilanteessa Nättinen luisteli hyvin tuosta keskeltä läpi, mutta kiekko ei tavoittanut hänen mailaansa ja näin siitä tulee pitkä kiekko. Jos Nättinen tuosta olisi läpi päässyt, niin vaarallinen tilannehan siitä varmasti olisi syntynyt. Veikkaan, että 3. maali KK:lle. Yleisömäärä en tosiaankaan vielä tiedä, mutta paljon on porukkaa tullut Kouvolan jäähalliin ja mikä sen mukavampaa, kun kannustaa omaa joukkuetta, joka ainakin tässä vaiheessa vielä johtaa peliä. Sitten turkulaisilta laukaus hyvin heittäytyy siihen eteen. Nättinen tuohon tilanteeseen. Uudelleen turkulaisilla paikkaa tulla, mutta tuo syöttö ei tavoita heti omia pelaajia. Vauhtia siinä hakee kuitenkin tilanteeseen Keinänen. Ja sen jälkeen Rämön torjunta. Keinänen menee vielä katselemaan, että jäikö se Rämön suojuksiin tuo kiekko. Da Costa laittaa miestä vähän liikenteeseen. Siitä ei Keinänen tykkää. Katselee pirumoisin julman näköisesti vaihtoaitioon tulevaa KK-puolustajaa. Menee sitten itsekin vaihtoon. Ja
Näin uudet miehet laatikkoon aloitetaan tuolta KK:n puolustusalueelta. Famulee aloittaa vierasjoukkueelta. KK saa työtentyksen kiekon tuohon keskialueelle. 50 sekuntia molemmilla vielä tuota jäähyä jäljellä, eli 4-4 vastaan pelataan. Salonen menee KK:n kärkikarvaajaksi. Kiekon ottaa Marlo Koponen. Sen jälkeen tuo kiekon tuonne KK:n hyökkäysalueelle. Siellä menee Teppo hoitelemaan sitä tehtävää, jota varten hänet on tänne Kouvolaan palkattu, eli tuota puolustustyöskentelyä. Ja sitten Teppo kaivaa kiekon itselleen. Nuori pakki, erittäin hyvä lupaava pakki. Ja KK tulee tuonne hyökkäysalue Diniin, otetaan tuossa tilanteessa pois. Lauri Kärmenniemi blokkaa miehen tyystikkäästi ja puhtaasti. Sitten Famulee tulee myöskin vaihtoon, samalla KK:kin vaihtaa. Eli että lataan lyhkäisiä vaihtoja, niinhän se pitää tehdäkin. Viimeksi ihan täällä Tutolta tuo Virtasen kentälin oli jäällä melkein ainakin joka toisen vaihdon, jos ei vähän enemmänkin. Ja näkyy kyllä pikkuhiljaa sitten ottelun loppupuolella, että alkoi se hyytyä tuo vauhti tuollakin porukalla. Virtanen paitsiossa. Paitsiota ei vihelletä. KK tulee tuon hyökkäysalueelle. Ovi sieltä tuodaan kiekko tämän oikeaan laitaan. Nyt tulee paitsio KK:lle, se tietysti vihelletään. Siinä Juutilainen nappaa kiekon, vie sen tuonne hyökkäysalueelle, mutta oma kanssapelaaja ehtinyt tuossa luikahtaa paitsion puolelle. Pari minuuttia pelattua, nyt palataan tietysti täysin kentällisin, kun molemmat jäähypukarit ovat tuolta jäähyltä jo pois päässeet. Nikkesson menee tuohon oikean pakin paikalle. Hämäläinen oikea laituri, Dini tuossa aloittajan paikalla. Ja aloituksen voittaa Tuto. Kiekkoa käy hakemassa Marlo Koponen. Koposelta vähän huono syöttö, se tulee KK:lle, sitten Koponen pitää KK:n pelaajaa tiukasti tuolla otteessaan laidan ja päädyn tuntumassa. KK ottaa kiekon itselleen, paukaus tulee, se muuttaa suuntaa Tutoon pelaajasta, eikä mene missään vaiheessa maalille asti. Diniin yrittää saada kiekkoa itselleen, mutta ei saa, koska tilanteeseen liukuu Marlo Koponen, kiekko keskialueelle. Pelataan niin kovista panoksista, että nyt ei riskejä varmaan hillittömästi olla kumpikaan joukkue. KK:lle paikka tulla ja siinä rikotaan KK-pelaaja. Sitten toinen rike vielä perään Västilä kiekon kanssa. KK-maalivahti Rämö tulee maaliltaan pois. KK tekee vielä paikan, mutta sitten Tuto puuttuu peliin. Ja näin tuossa peli katkoo, eli turkulaisille jää. Taitaa olla Pasi Hirvonen, 23-vuotias Tuton pelaaja, joka lähtee kärsimään seuraavaa 2 minuuttista. Näin KK:lla mahdollisuus jälleen ylivoimaan, niin sitä myötä kenties maaliin. Ja tomerasti näyttää siellä Tuomas Pöyhönen ottelun päätiemmä tuomari turkulaisille, että tulkaapas kentälle. KK on jo vaihtanut. Ja näin sitten KK on aloittajan paikalla Peltonen. Peltonen voittaa aloituksen, sitten Nykvist laukoo. Ja kiekko ei mene maaliin. Siinä on enemmän onnea kuin ymmärrystä turkulaisilla. Tuossa tilanteessa KK pitää kuitenkin kiekon itsellään. Nyt se on tuossa puolustajan tontilla. Sitten Nykvist puolustajan tontilla uudestaan. Ei pääse laukomaan, heittää kiekon tuonne päätyyn. Kuka sen sieltä hakee? Tuto. Ja sitten kiekko putsataan KK on maalin tuntumaan. Remo katsoo, pystyykö avaamaan nopeaa. Ei pysty. Ja näin vartutaan, että saadaan kuviot kuntoon. Lähdetään nousuun. 1,5 minuuttia jäähyä. Ylivoimaa KK:lla vielä jäljellä. Kiekko tuolla hyökkäysalueella. Tulee laukaus, tulee uusi laukaus, tulee torjunta, tulee kolmaskin laukaus, se menee ohi. Nyt on Virtanen kyllä helisemässä. Maalivahti Virtanen. Sitten Diniin, saako kiekon, ei saa. Pysykö kiekko hyökkäysalueella, ei pysy. Vaan nyt joutuu KK tekemään täyttä työtä, että se on Nykvist ja Västilä pakkipari, joka hoitelee nuoruuden innolla homman kotiin. KK lähtee jälleen hyökkäykseen. Mutta nyt pieni lipsahdus tuossa, ja näin Tuto varmaan purkaa tuonne päätyyn. Kyllä, 55 sekuntia on jäähyä jäljellä, kun Juutilainen hakee kiekon tuolta oman maalin takaa. Jättää sitten pelikavereilleen, saa kiekon uudelleen itselleen ja vie kiekon hyökkäysalueelle. Jan-Mikael Juutilainen, nopea luistelija, sitten Diniin. Diniin katsoo, mihin tuon kiekon työntäisi. Rännikiekkoa varmaan hakee, ei onnistu, sillä Virtanen, Juha Virtanen tulee ja ottaa kiekon hetkellisesti. Hyvin tulee kuitenkin vastaan tuossa Da Costa. Pitää kiekon tuolla hyökkäysalueella, 30 sekuntia jäähyä jäljellä Juutilainen. Juutilainen kurvaa siinä, mutta ei pääse laukumaan. Sen jälkeen Da Costa uudelleen, sitten Julkunen, syöttö tulee vähän luistimiin. Julkunen ei tuossa pääse laukumaan, kiekko keskialueelle. Da Costan syöttö menee vähän luistiviin, näin Julkunen ei pääse käyttämään tuota hirmuasettaan, eli kaameaa lämäriä, joka lähtee
pitkällä vipuvarrella ja menee älyttömän kovaan kohti maalivahtia. Usein myöskin verkon perukoille. KK tulee kuitenkin samalla, kun on Tuto täysilukuinen. KK:lla vielä paikka. Siellä pidetään KK-pelaaja maalin takana maalin edustalla kiinni. Ei jäähyä tuossa tuomarin mielestä. Ja sitten sieltä Tuton pelaajalla pitkänen menossa läpi laukaus tulee, mutta Lepakko ei yllätä millään, missään tapauksessa Mikko Rämöä. Ja kohta 5 minuuttia pelattu tätä toista erää. KK johtaa siis 2-1. Muistattehan, että kyseessä on välieräottelu, joista 4. sellainen. KK on voittanut 2, Tuto tuon ensimmäisen. Jos KK tänään voittaa, niin sitten marssitaan loppuotteluun. Mutta vielä enemmän kuin puolet varsinaista peliaikaakin jäljellä, eli ei tässä marssita vielä yhtään mihinkään. Katsellaan, että miten peli tästä etenee. Kiekko tulee keskialueelle ja taitaa tulla pitkä kiekko, kyllä. Siinä Tuton puolustaja Pasi Hirvonen ei tuota kiekkoa itselleen saa, se paluu tuonne pitkälle Tuton päätyyn ja näin aloitetaan KK-puolustusalueelta P-pisteeltä. Ja nyt oltava taas tarkkana tuossa tilanteessa Alikoski ja kumppaneiden, ettei Tuto pääse tuossa maaliin eteen museeraamaan. Kiekko peliin, näin se on siellä. KK aloituksen voittaa Nickerson. Nickerson pelaa järkevästi Heikkiselle. Heikkinen vielä järkevämmin eteenpäin ja sitten KK tulossa. Ja sitten tuolla kaatuu KK-pelaajakin, mutta ei jäähyä, näyttää tuossa päätuomari. Sitten kiekkoa menee hakemaan KK on kärkihyökkääjä tuolla kiekon kanssa Heikkinen. Heikkinen yrittää kaivaa kiekkoa esille, mutta isokokoinen 3 kertaa Heikkistä painavampi turkulaispakki pitää miehen tuolta seinusta vasten. Ja näin kiekko tulee tuonne KK on päädyn tuntoon. Antti Virtanen siinä kärkikarvaajana, mutta eipä saa Virtanen kiekkoa itselleen ainakaan heti. Eikä saa vieläkään. Nickerson katkaisee hyvin tuon homman. Heikkinen ja Nickerson kiekon kanssa. Saako KK pidettyä kiekon hyökkäysalueella? Saa, mutta kiekon ottaa kuitenkin itselleen turkulaisista Juha Virtanen. Hyvin karvaa KK Liukkonen tuolla keskialueella. Ei pääse Tutokaan nousuun. Julkunen on tullut jäälle ja menee sinne kärkikarvaajaksi. Sen jälkeen Virtanen, Juha Virtanen oikeasta laidasta läpi. Pienestä kulmasta laukaus, Rämön torjunta. Ja KK-julkoinen saa kiekko. Hyvä syöttö, mutta ei aivan mene omille tuo syöttö. Sitten siinä pitkä kiekko, mutta pelaa näyttävät linjurit. No, se oli heidän tulkintansa. Tämä Kosta pitää kiekkoa eteenpäin. Saadaanko se tuonne keskialueen puolelle? Ei saada heti Da Costa. Sen jälkeen Julkunen näyttää mailallaan, että tähän se kiekko. Siihen se myöskin tulee. KK tulee hyökkäysalueelle. Maalin eteen yritetään syöttöä. Se ei mene maalin eteen. Mutta hyvin ottaa Nykvist tuossa rännikiekon, Julkunen tulee ja pitää kiekkoa tuolla suojaa erittäin hyvin tuolla laidan tuntumassa. Turkulaispuolustaja tekee kaiken mahdollisen mitä voi, mutta kiekko taitaa pysyä Julkusen hallussa. Niin pysyy, mutta sitten Dinin ei kiekkoon kuitenkaan pääse ja turkulaisten vuoro lähtee hyökkäykseen. Oikeasta laidasta tullaan, tuleeko Rämömaaliltaan vastaan, ei tule. Siinä taklataan KK:n puolustaja. Tuo tuli vähän puun takaa siten, että tuossa ei nähty tuota tilannetta. Dinin on kuitenkin tekemässä hyvää puolustustyötä. Ja sitten Dinin ottaa tuon kiekon ja varmaan heittää tuohon keskialueelle. Näin on. Tuossa olisi tullut hyvä paikka, mutta aivan ei pääse KK tuossa karkumatkalle. Sitten sieltä tullaan. Hyvin ottaa kiekon Dinin. Laukoo. Ja maali! 3-1. Nick Dinin tekee tuossa maalin. Jälleen tuo työmiesten maali, eli mennään ryminällä eikä meinata, ja kun isokokoiset turkulaispakit vähänkään konttaavat tuossa tilanteessa, niin ei muuta kuin laukauksia. Ja näin on Tommi Virtanen, Betoni Virtanen, saanut jäähyä, ja sitten numero 52 turkulaispelaaja Karlo Koponen saa jäähy, menee jäähyaition, hakkaa mailansa rikki ja välittömästi hänelle näytetään, että poika, suihku on tuolla suunnassa. Koponen poltti päreensä. Nuori mies, hermot riekaleina ja ei muuta kuin suihkuu ja sen jälkeen sivilit päällä peliä katsomaan. No se ei Tutolle tee kyllä hyvää. Tuo siinä Tuto ottaa tuossa aikalisän. Koponen oli saanut siinä itselleen rangaistuksen. Kuunnellaan nyt mikä tuo rangaistus olisi ollut, mutta rangaistus tuli ilmeisesti 2. Ja kun mies joutuu tuonne jäähyaikioon, niin sittenhän siinä käy sellainen homma, että
Ei taida ihan kaikki kupit tässä tilanteessa olla kaapissa, koska mies hakkaa mailansa Uhanen peen päreeksi ja joutuu sitten tuonne vaihtoaition kautta pukusuojaan. Näette, kuinka Juhani Tamminen messuaa siellä omiensa luona. Tamminenhan sanoi vaihtavansa paidan tämän pelin jälkeen, koska se on niin hikinen, että sitä ei voi automatkalla kotona käyttää. Nyt Pinin oli maalintekijä ja sitten Koponen sai tuon jäähyn. Maalin syöttäjä Naatu Hämäläinen 7:llä A:lla. Ja peli jälleen käynnissä. Näyttää KK kannalta ihan mukavalta. Eli tuossa tilanteessa purnasi itselleen jäähyn Arlo Koponen. Ja koska Tutolla nyt ei yhtään liikaa noita tasokkaita puolustajia ole tuolla ollut, niin homman nimi on se, että ei se ainakaan turkulaisten urakkaa yhtään helpota. Tuto vie kuitenkin kiekon tuonne hyökkäysalueelle. Isokokoinen Famulee kiekon kanssa pyörii. KK-kaverit kimpussa yrittävät ottaa kiekkoa pois. Siinä kaatuukin Antti Virtanen, mutta virhettä siinä ei ole. Ja sitten kiekko tuonne KK päätyyn. Ei ole pitkää, koska se kopsahtaa KK-pelaajan mailaan. Ja nyt KK yrittää saada kiekon keskialueen puolelle. Niin se meneekin. Kiekkoa hakemassa on siinä Aaltonen, Mikael Aaltonen. Ja sitten sieltä tullaan nousuun, mutta Lippojoki on vastassa ja hoitelee homman tyylikkäästi. Taklaustilanteeseen menee turkulaista laaja, taklaa lähinnä itsensä tuonne nurin ja tuonne seinustalle KK-vuorokulla Heikkinen. Heikkinen vie kiekon hyökkäysalueelle, laukoo kaukaa, Virtanen pitää kiekon itsellään eikä pysty heittämään sitä peliin, koska Peltonen tulee hullun lailla tuohon tilanteeseen. Jääkiekon maailmanmestaruuskisat pelataan Helsingissä toukokuussa. Kisojen yksittäisliput ovat nyt myynnissä. Parhaiten tunnelman kokee itse paikalla. Ja näin on. 11.23 on pelaamatta toista erää. Ja KK johtaa 3-1. Ja äskenhän tuossa sitten ilmeisesti kympin hankki itselleen käytösrangaistuksella Koponen, koska suihkuunhan mies lähti kesken pelin. Tapoi mailansa päreeksi tuolla päähuaitiossa ja sen jälkeen ei muuta kuin suihkuun vaatteita vaihtamaan ja varttumaan, että vieläkö pelit jatkuvat Turussa ylihuomenna vai onko sitten vuorossa pronssiottelu, joka on viikonloppuna. Aloitus tapahtuu KK:lle. Kiekko Västilä, sitten laukaus muuttaa suuntaa. Missä se on? Turkulaispelaaja on siellä maalivahtinsa takana verkon perukoilla. KK pitää tilanteen. Nickerson laukoo. Kiekko tulee siniviivalle. Västilä laukoo. Jälleen tulee siinä Virtasen, Tommi Virtasen torjunta. Nyt KK:lta on voimakas ote tässä pelissä. Nyt pitäisi tappaa tämä peli tekemällä neljäs maali. No eihän se välttämättä mitään tapa, mutta aika hienolta se tuntuu. Sitten käy Västilälle pieni lipsahdus ja tulee Tutolle paikka. Mutta jälleen turkulaisia liian monta jäällä. Näette itsekin 2, 4, 6 miestä saman aikaan. No se tietää sitä, että ei muuta kuin yksi mies vai jäähuaitioon, eli KK saa pelata ylivoimaa jälleen kerran. Antti Virtanen käy tuossa puhumassa omilleen, että näihin hölvöihin ei tähdetä mukaan. Ei millään tavalla sitten pulinaa tuomarille, mutta vihelletty mikä vihelletty. Ei siinä auta, vaikka anoisi polvillaan ja nostaisi kädet ristissä tuohon tuomarin eteen. Se on vihelletty ja kun 6 miestä on kentällä, niin se on liian paljon. Näin. 29.08. Kokonaispeliaikaa pelattu, kun seuraava turkulainen lähtee jäälle. Sitten Tammisella on asiaa päätuomarille. Ihmeen rauhallisena Tamminen tuossa puhuu, mutta päätuomarit, nämä ovat niitä herroja, jotka näyttävät nyt tässä pelissä, että me olemme tässä ottelussa ne, jotka päätämme. Tammiselle pitää näyttää siinä vielä, ketkä 6 kenttäpelaajaa olivat jäällä. No minun mielestäni tuota ei tarvitse näyttää. Riittää, kun sanoo, että 6 kenttäpelaajaa oli jäällä. Eli numeroita siinä piirrettiin paperille. Tamminen halusi tarkistaa, että näinkö oli. Tyytyy sitten kohtaloonsa ja jäähyö menee kärsimään Joni Seinälä. Nyt KK:lle tyrkytetään tässä 4. maalia. Ylivoimaa jälleen kerran ja sitten siellä pulkuttaa
tolkuttomasti Juha Virtanen tuossa toiselle linjurille. Keskittyisi poika enemmän pelaamiseen kuin suun soittamiseen, niin saattaisi vielä päästä joukkueensa kanssa tähän peliin mukaan. Julkunen. Julkunen pelaa kiekon tuonne eteenpäin, sitten Julkunen uudelleen. Ei tule syöttö tarpeeksi hyvin Julkuselle. KK pitää kuitenkin kiekon hyökkäysalueella. Se on Liukkonen. Liukkonen pelaa tuolta maalin takaa, mutta Dakosta ei kiekkoon pysty tulemaan. Ja näin purkaa Tuto sitten KK päätyyn. Vauhtia haetaan. Julkunen on oikeassa laidassa. Dakosta veivaa kiekon hyökkäysalue. Kiekko päätyyn ja sieltä sitten sitä hakemaan. Kuka kiekon saa KK:lle, se tulee ainakin hetkellisesti. Liukkonen ei kiekkoa saa, mutta Dakosta saa. Sen jälkeen maalin eteen pelataan ja KK:lle melkeinpä paikka, mutta ei onnistu tuossa KK-maalia tekemään. Siinä oli hyvin lähellä kouvolaisten neljäs maali. Ja kuulette varmaan sinne itsekin, miten yleisö elää tässä ottelussa mukana. Ja yleisöä on todella paljon. Nyt on ohitettu toisen erän puoliväli. Jäähyä jäljellä vielä turkulaisilla minuutin verran, kun KK tulee tuonne hyökkäysalueelle. Kiekko tuohon maalin edustalle, mutta ei onnistu tuo syöttö. Turkulaiset purkavat, Rämö ottaa kiekon, laittaa sen välittömästi peliin. Siinä se sitten potkitaan mukaan. Siinä Västilä menettää mailansa, eli Västilää estetään tuosta tilanteessa. Rämö tulee nopeasti maaliltaan pois, ja nyt ei muuta kuin kiekko nopeasti turkulaisille. Noin pitää nyt pelata, että saadaan, päästään pelaamaan kahden miehen ylivoimalla. Ja nyt tuo kiekko sitten menee turkulaisille. Ja Famolé ei ole tippaakaan tyytyväinen tuomareiden toimintaan, mutta jos itse hölmöilee, niin ei kai sitä voi toivosta syyttää. Jäähyä kärsimään menee numero 71, Samu Pitkänen, 24-vuotias kaveri, joka varmaankin estämisestä tuon rangaistuksen ottaa. No enpä seurannut tuomarin käsimerkkejä, mutta kohta kuulutti kenttäkuulutuksesta. KK saa reilun minuutin pelata, reilun puoli minuuttia pelata 5-3 vastaan. Väkivaltaisuus. Tiniin aloittaa, Liukkonen saa kiekon, pelaa sen Nykvistille, Nykvist pelaa sen Julkuselle, Julkonen siis pakin paikalla, nyt KK pelaa 5-3 vastaan. Ei muuta kuin maaliaikaan. Maali siitä vaan aikaan ennen kuin tuo ensimmäinen jäähykään ehtii päättyä. Julkuselle tulee taas syöttö vähän luistimiin sitten Nykvist, Liukkonen. 10 sekuntia tuota jäähyä. KK tekee maalin! Hieno homma! 4-1 tehdään ja 8 sekuntia jää vielä tuota toista jäähyä jäljelle. 1.36 toista, eli kun KK siirtyy 4-1 johtoon, niin vielä jää sitten Tutolle alivoimaa pelattavaksi 1.36. Nyt näyttää siltä, että kouvolalaiset ovat tulleet ryminällä tähän mukaan. Turkulaiset ovat tyytymättömiä tuomarityöskentelyyn ja purnaavat jokaisesta tilanteesta. Se ei oikein hyvää lupaa kyllä tätä loppupeliä silmällä pitäen. Toivotaan, että pinna pysyy kuitenkin sen verran kurissa, että mitään hirmutekoja tuolla jäällä ei ruveta tekemään. Tasan 9 minuuttia jäljellä toista erää. KK johtaa 4-1. Pelaa vielä seuraavat 1.36 ylivoimalla 5-4 vastaan. Kohta tuo kenttä kuuluu. Niin teki, Liukkonen syötti. Siinä siis tuo KK on neljäs maali. Ja KK on nyt vielä ylivoimaa, 1.15 jäljellä. Nousuun yritetään, mutta se ei heti onnistu. Sitten Hämäläinen antaa pienen syötön siinä omilleen. Siinä saa maistaa mailaakin, mutta ei muuta kuin hymyilee perään turkulaispelaajalle, joka luikahtaa vaihtoaitiossa, kun vaihtoaitio on kopautettu KK-pelaajaa mailalla vähän käsivarsilla. Ja näin peli katkoi jälleen kerran. Dini ja kumppanit, Dakosta, Juutilainen, Julkunen, Liukkonen jäälle. Ja turkulaisilta Wikgren puolustukseen, Famolö hyökkäykseen ja tietysti pari muutakin kaveria, noista yksi ainakin on numero 40, Lauri Kärmenniemi. Tuto pitää nyt kiekkoa rauhassa tuolla omalla alueella, sitten purku. Se menee ohi KK:n puolustuksen. Sitten Julkonen puuttuu peliin, Famulö menee taklaustilanteeseen.
Ei tuossa mitään käy. Taklaus otetaan miehekkäästi vastaan. KK tulee hyökkäysalueelle. Vie kiekon sinne, mutta turkulaiset purkautuvat. 8 minuuttia on toista erää jäljellä. 30 sekuntia vielä turkulaisten jäähyä jäljellä. Ja nyt sitten tulee seuraava turkulaisjäähy. Nyt täytyy sanoa, että Tuto munaa kyllä oman pelinsä. Eli Derek Famulee näyttää, että eivät ole kaikki kupit kaapissa pysyneet. Hermot, nuori mies, hermot riekaleina ja seuraava jää. No KK pitää vaan pinna eikä lähteä mukaan tuohon turkulaisten hakkauslinjalle. Se ei missään tapauksessa aiheuta sitä, että turkulaiset tulisivat tähän peliin mukaan. Jäähylle menee numero 26. Pasi Hirvonen. Ja nyt sitten toista jäähyä jäljellä 16 sekuntia. Seuraava on täydet 2 minuuttia. 7.40 on pelaamatta. Sitten siinä menee myöskin kärsimään rangaistusta Derek Famulee. Siinä kuulitte. Sanoisin, että miehekästä työskentelyä Tuomas Pöyhöseltä, Mikko Vanniselta, päätuomareilta. Eivät ole lähteneet mukaan tuohon turkulaisten systeemiin, vaan tuomitsevat reilusti pelin, ottavat virheet pois. Ja minkäs teet, jos vierasjoukkue haluaa jäähyllä oikein urakalla, niin annetaan heille siihen täysi mahdollisuus. Eiköhän tällätä 5. maali. Se sopisi meille oikein hyvin. Varmaan se sopii myöskin Nick Dininille ja kumppaneille. KK:lla yksi mies liikaa, eli tämä Kosta tulee jäältä pois. Ja välittömästi päätuomarit menevät puhuttelemaan KK-joukkojen johtoa, valmennusjohtoa, että vaihdetaanpa sopivassa määrin ja oikeita miehiä. Nyt siis KK:lla vielä reilu 10 minuuttia. 2 miehen ylivoima. Seuraava maalitilanne on siinä, mutta siitä ei maalia synny. 7 sekuntia toista jäähyä jäljellä. Tuomari on siellä vähän jaloissa, mutta julkinen ottaa kiekon tuolla siniviivalla. Nyt Tutolla toinen mies jäähiltä pois. Parihan sinne vielä jää, mutta laukauksen paikka. Missä kiekko? Maalissa se on! Se on maalissa! Se on 5-1. Ei muuta kuin jäähyä lisää turkulaiset, niin tulee turppiin, että nenärusta rutisee. 5-1 johtaa KK. 7-15 on pelattu ja näyttää siltä, että KK oma pelirytminsä pitämällä ja turkulaisten koiruudet niihin mukaan, etteivät lähde mukaan niihin, niin kyllä tästä hommasta ihan hyvä. Tuto tippui nyt noiden tyhmien jäähyjensä ansiosta tässä ottelun toisessa erässä täysin kuvioista pois. Alivoimalla ei voi pelejä voittaa, se on ihan itsestään selvä. Jos näette kuvaa yleisöstä, niin kyllä siellä läpsytys käy. Luuvitoset hakataan vastakkain, siis omat luuvitoset, ei kaverin nenää. Omat kädet läpsyvät vastakkain ja paniryhmä on tuolla riemuissaan. Paniryhmä yleensä seisoo tuolla maalin takana. Eivät malta istua ja sen verran jännitystä täytyy ollakin mukana, että noinhan sitä pitää omiaan kannattaa. Maalintekijä 22, Niin teki tuo 5. maalin, jälleen tulla. Leukkonen otti siitä syöttöpinnan, hyvä Mikko. Ja Nyqvistin sai syöttöpinnan, eli monta miestä mukana tuossa tilanteessa. Sitten Virtanen, Antti Virtanen kömpsähtää kumoon tuossa keskialueella yrittäessään kiekkoa samanaikaisesti kuin KK-pelaaja. KK lähtee jälleen nousuun. Missä kiekko? Katsovat pelaajat. Kiekko on nyt sitten Virtasella, Antti Virtasella. Virtasen otteetkin vähän loiventuneet pelin alusta. No sehän on selvää, jos mies pelaa tolkuttomia määriä, niin kyllä se jossain vaiheessa rupeaa hapoille menemään. KK-paikka, ohjaus, mutta ei maalia. Uusi paikka KK:lle, tuleeko? Ei taida tulla heti. Vajaa minuutti on nyt turkulaisten jäähyä jäljellä. Eli turkulaisia jäähyllä on ollut niin monta, että ei oikein tässä pysy enää mukana kuvioissa, mutta 5-4 vastaan KK pelaa tälläkin hetkellä. 45 sekuntia saa vielä tuolta ylivoimaa pelata. Tuto yrittää purkaa homman keskialueen puolelle, ei onnistu. KK:lle laukaus kohti maalia, se on Västilä, joka sutii tuon kiekon tuonne hyökkäysalueelle. Mutta eipä tuossa suurempaa vaaraa tule turkulaisille, mutta
tappoo. Siinä ei tuossa kyllä turkulaisetkaan mihinkään hyökkäykseen pääse. 25 sekuntia jäähyä jäljellä ja Tuto pelaa tuolla omalla alueellaan. Aikaa tappaen. Paikalle tulee kuitenkin KK, ottaa kiekon itselleen Julkunen. Julkunen tuossa kultakypärässä yrittää poikittaa syöttää, se ei tavoita omia, mutta hyvin tulee sieltä vastaan. Liukkonen, joka tekee tuossa pyyteetöntä puolustustyötä, hoitelee homman omille. Julkonen, sen jälkeen Liukkonen. Liukkonen laittaa kiekon tuonne päätyyn. Molemmat joukkueet ovat täysilukuiset, eli turkulaisetkin tässä vaiheessa pitkästä aikaa täydellä miehityksellä. Liukkonen hakee kiekkoa, mutta ei saa, saa sitten kuitenkin. Ja sitten ei muuta kuin syöttö. Siinä Liukkonen kaatuu KK:lle. Paikka ja tulee maali. Ääni vinkuu, mutta vinkukoo. 6-1 KK:lle. Ja ihmeitähän tässä täytyy tapahtua, jos tuo turkulainen ryhmä vielä peliin mukaan tulee. Eli 6-1 KK:lle. Kyllä on Tami Tammisen paita nyt sen verran hikinen varmaankin, että vaihtoonhan se menee, mutta aika näyttää, vaihdetaan kun kuivahousut jalkaa ja T-paita päälle. No ei sentään sitä, koska vielä pronssijoukkue on ainakin pelaamatta. Ja muistetaan se, että KK:kin tuli 0-4 tappioasemasta voittoon 6-4, eli tätä peliä ei vielä ole voitettu, mutta aivan varma on, että KK-joukkueen valmennusjohto puhuu tuolla omilleen, että nyt pojat varman päälle, eikä yhtään turhaa jäädä. Ei lähdetä mukaan turkulaisten keihäsotaan, jos sellainen on tulossa. Ja kuunnellaanko maalin tekijä. Hämäläisen Aatu siinä teki maalin. Jälleen tullaan. Hämäläinen uudestaan syöttää tuohon maalin eteen ja KK:lle tulla siinä seuraava maali. Eli numerolta 7, se ei kuitenkaan tule. Turkulaiset saavat kiekon nousevat tuonne hyökkäysalueelle. Teemu Aarnio, sen jälkeen KK-kiekon kanssa. Ja siinä sitten menossa oranssimustia miehiä tuonne hyökkäysalueelle, useampia kappaleita. Ja sitten pientä taistelua tuolla Tuton maalin tuntumassa. KK-laukaus, Lippojoen laukaus menee ohi maalin, jää kuitenkin KK-pelaajille. Kiekko ainakin hetkeksi aikaa. No nyt se nappaa sitten Tuto ja nousuunhan sieltä lähdetään. Nopeaa yritetään. Ei tule pitkää tuosta, koska kiekko osuu pelaajiin tuossa matkalla. KK pelaa järkevästi, erittäin järkevästi pelaa KK. No tuossa nyt syöttö ei tavoita omia. Nyrkvist laittu järkevästi tuohon keskialueelle, mutta sen jälkeen tuo syöttö meni pitkäksi, eli tuli pitkä kiekko. Ja haastattelun on tulossa Nick Dinin, joka on tehnyt tässä ottelussa ja 3 maalia. Ja olkaapas tarkkana, kuunnelkaa mitä mies, tuleeko sieltä suomen kielellä vai englannin kielellä sitten noita lauseita, mutta ei hätiä mitiä, hommat hallitaan, tulee se sitten kumpaa kotimaista tahansa, eiks juu? 4-10 jäljellä, yleisö elää mukana tässä ottelussa, se on tyytyväinen, että kotijoukkue johtaa 6-1. KK on pelannut huiman kauden minun mielestäni kokonaisuudessaan, se on nostanut pelinsä profiilia koko ajan, runkosarjan alku oli vähän sitä sun tätä, mutta valmennusjohto sanoi, että älkää pojat hätäikö, kyllä täältä tullaan ja niihin myöskin tultiin. Eli KK on pelannut todella hienoa kautta ja mitä pitemmälle pelit ovat menneet, sitä paremmin KK on pelannut. KKhan oli runkosarjassa 5, tiputti ensin runkosarjan 4 Hokin ja nyt on sitten Tuton vuoro. Toivon mukaisesti lähteä tuonne kesäloman viettoon heti pronssiottelun jälkeen. Jos KK tämän ottelun voittaa, niin sitten pelataan tosiaankin Tutoa vastaan tuolla. Ei Tutoa vastaan, vaan Jukureita vastaan noissa loppuotteluissa. Siinä yksittäinen turkulaishyökkäys. Rämöllä ei tuossa minkäänlaisia ongelmia homma kotiin hoitamisessa. 3.25 toista erää pelaamatta. Muistattehan sen, että lehdistötilaisuus myöskin nauhoitetaan, eli se tulee teille vähän jälkilähetyksenä, mutta tulee kuitenkin, eli älkää missään tapauksessa painako on-off-nappulaa pohjaan ennen kuin olette kuulleet, mitä Tamminen ja Juujärvi ottelun kulusta kertoo. Turkulaisille paikka laukoa, ei tuo laukaus mene mihinkään, seuraava laukaus menee ohi. Ja KK yrittää purkaa kiekon keskialueelle, KK pelaa nyt järkevästi, mitään kiirettä kouvolalaisilla ei ole. Heikkinen saa kiekon keskialueella ja nyt kiekko sitten tuonne hyökkäysalueelle ja aja huutaa siinä joku turkulaisista, eli siinä yritetään vähän hermostuttaa KK-pelaajia, mutta ei nämä pojat paperista ole tehty, kyllä sitä osataan ajaa täältäkin suunnalta, jos siltä tuntuu.
Alikoski vie kiekon tuonne hyökkäykseen, turvaa tuonne maalin taakse. Sitten kiekon ottaa Tuukka Pulliainen, mutta Tuukalta viedään lelu pois ja tällä kertaa mies ei edes näyttänyt tuota tilannetta. KK lähtee hyökkäykseen. Tullaan tuohon maalin edustalle, tulee syöttö, Julkonen ei pääse tuosta laukomaan, koska kiekko jää vähän taas ilkeästi jalkoihin. Julkonen menee kuitenkin tekemään sitä työtä, minkä hän osaa myös erittäin hyvin. Eli kärkikarvaajana isokokoinen Julkonen on kyllä mies paikallaan. Tiedetään vielä, että laukaus on sellaista luokkaa, että kiekko saa kyllä kyytiä, niin ei mikään ihme, että hän onkin eräs KK:n tärkeimmistä pelaajista myöskin tällä kaudella. Kiekko tulee keskialueelle. Tuleeko se tulee? Nickerson veivaa kiekon keskialueelle. Siinä turkulaiset ovat paitsion puolella, mutta ennättävät tilanteesta pois. Sitten Julkonen pelaa Västilälle. Västilä menee oman maalin takaa. Sitten KK lähtee hyökkäykseen. Ensimmäinen kerta ei onnistu. Toinen onnistuu. Pitkää kiekkoa ei tule, koska Toni Wikren saa tuon kiekon itselleen. No, sitten viheletään kuitenkin. No, täytyy todeta, että Wikren on ehkä sitten yksinkertaisesti noin hidas mies, että ei ehtinyt tuohon kiekkoon, vaikka kaikkensa pani periin. Repi hampaa tilmensä Irvessä, että olisi päässyt kiekkoon käsiksi, mutta ei päässyt. Ja näin tulee pitkä kiekko. Sen jälkeen aloitus KK päädystä. Jukkonen ja kumppanit jälleen jäälle. Jukkonen, Juutunen ja Julkonen. Josta kiekon hakee sitten Västilä eli puolustaja. Joku turkulaispelaaja saa sitten mailasta vähän nenäänsä ja siitä ei yhtään tykkää turkulaisten vaihtoaitio. Tulee sellaista tekstiä, jota ei voi tässä toistaa, koska joku lapsikin saattaa tätä ottelua seurata. Ja näin 1.39 on jäljellä toista erää, jota KK on vienyt kyllä selkeänlaisesti. Tuto on ollut pelkästä statistin osassa tässä toisessa erässä. Yksinkertaisesti noiden hölmöjen jäähyessä ansiosta se tippui KK:n kyydistä pois. Julkonen järkevästi kiekko keskialueelle. Sitten kiekon käy hakemassa Vainiola. Ja nyt Tuto lähtee hyökkäykseen. Nickers on siinä vastassa. Västilä tulee avuksi. Ja KK:han tuon kiekon kaivaa Salonen. Salonen pelaa kiekkoa keskialueelle. Pitkää tuosta ei tule. Dini menee hakemaan. Kilpajuoksussa mukana Wikren. Tuto tuon kiekon saa. Sitten sieltä lähtee kultakypärä Virtanen tuo kiekon keskialueelle. Ja kuka siellä ensimmäisen kiekkoon ennättää? KK:han sen siitä haalii. Ja lähtee samantien hyökkäyksen. Minuutti jäljellä toista erää. Siinä tuo syöttö Saloselta ei tavoita omia. Mutta eipä tuossa pääse turkulaisten kärkikarvaajakaan liikenteeseen. KK on pakit sen verran hyvin tilanteessa mukana. Nyt KK siirtelee kiekkoa kaikessa rauhassa. Ja sitten Nyqvist veivaa kiekon tuonne hyökkäysalueelle. Taklaustilanteeseen tulee Toni Wikren. Taklaa lähinnä itsensä nurin tuossa tilanteessa. Ja 30 sekuntia jäljellä. Ja näinköhän KK hoitelee homman loppuun asti tässä erässä siten, että päästään 5 maalin johdossa tuohon 3. erään. Jälleen sieltä haetaan taklauspaikkaa, mutta hyvin KK-pelaajat viestittävät toinen toisilleen tuon tilanteen. Näin eivät turkulaiset tuossa ihmeellisiä taklauksia ole päässeet tekemään. KK on väistänyt hyvin nuo tilanteet hyvällä liikkuvuudellaan. Sitten Huhtala. Huhtala pelaa Ropolle. Roppo laittaa kiekon tuonne päätyyn. 4 sekuntia jäljellä, kun kiekon ottaa itselleen Lauri Kärmenniemi. Sitten Huhtala ja näin soi summeri. 2 erää pelattu, KK johtaa 6-1. 3. erään palataan siinä vaiheessa, kun on erätaukoa jäljellä noin 3 minuuttia. Eli pelaaja haastattelua kohta kuunnellaan. Nick Dineen, 2 periods behind. Comments about the game so far. Well, we're taking advantage of our chances. We got a couple of power play chances that we took advantage of, and we're playing well, we're playing hard, and we need to keep it up for 20 more minutes. You scored 3 goals in 6 minutes. You must be quite happy with your own performance. The first one was a good bounce. The second one was a nice play by Luigi, and the third one I got lucky. It hit me and had an empty net, so it was nice. Thanks. Ja nyt on hyvä aika, että meillä on sitten soppailemassa, niin KK on
sopimuksen, että 2013-2033 ja siihen 5 vuotta optiota jäljellä, niin ihan varmasti miehen taso pysyisi. Ja Olli olisi vielä 50 siinä vaiheessa. Ja niin pitkään olen miehen pelejä seurannut, että voisin sanoa, että täysi liiga- tai divari-mestismies Olli olisi siinä vaiheessakin, kun sopimus alkaisi pikkuhiljaa umpeutua. Mutta Sakke varmaan miettii tuollaista omassa mielessään ja sitten tuon kutsun jossain vaiheessa myöskin laittaa liikenteeseen, jos on samaa mieltä kuin minä. Eli reilu johto KK:lla, 6-1. Tuto tippui tuossa toisessa erässä kyydistä täysin pois. Suuri syy siihen oli tietysti se, että joukkue otti kyllä todella typeriä jäähyjä. Marlo Koposen idioottimainen käytös oli esimerkki siitä, mitä joukkueurheilussa ei pitäisi tehdä. Oman joukkueensa puolesta pitäisi pystyä pinnan pitämään. Nimittäin yksi mies, hyvä sellainen, mailan hakkaamisen jälkeen suihkun puolelle ja näin turkulainen ryhmä pieneni vielä yhdellä pelaajalla. Mutta nyt lähdetään tähän kolmanteen erään. Siinä Nättinen katselee tuonne kellotauluun, että laittakaa lukemat 20 minuuttiin, niin sitten alkaa hieroa tätä kolmatta erää. Virtanen, Vainiola, Samu Leö jäällä. Ja toivotaan nyt, että tässä ei tosiaankaan tapahdu mitään älyttömyyksiä tässä ottelussa. Pelataan reilusti loppuun asti, jos KK tämä homma nyt sitten hoitaa, niin sitten vaan hoitaa. Alikoski, jonka kimpussa on siinä turkulaisista nimenomaan Virtanen. KK laittaa kiekon tuonne päätyyn ja saa. Siinä välittömästi tulee turkulaispelaaja, isokokoinen Wigren siihen kimppuun. Hakkaa kaikkea, mikä liikkuu. Mutta tuossa ei mitään jäähyn arvoista. Virtanen vie kiekon hyökkäysalueelle, turkulaisella paikka laukoa, ohi menee tuo laukaus. KK vaihtaa siinä lennossa, Juutilainen yrittää nousta tuolle keskialueen puolelle, mutta Kärmeniemi on siinä esteinä. Sitten Kärmeniemi uudestaan, Julkunen tullut jäälle, Julkunen uudelleen. Ja sitten Julkunen nurin tuossa, mutta ei jäähyä. Ja näin turkulaisten vuoro lähtee hyökkäykseen, kun minuutti pelattu tätä kolmatta erää 19 jäljellä. Ja KK johtaa tukevan tuntuisesti 6-1. Teppo. Juutilainen ei tuota syöttöä saa itselleen, koska luulee, että tuo kiekon ottaa itselleen joku muu KK-pelaajista. Näin tuosta tulee pitkä kiekko KK:n tekemänä. Aloitetaan tuolta KK:n puolustusalueelta. Homman nimihän on se, että Toto on vaihtanut ainakin maalivahtia, eikö totta? Kyllä, maalille meni Tomas Kral, jonka torjuntaprosentti 84.62. Eli Betonivirtanen sai tarpeekseen päästettyään 6. KK tulee hyökkäykseen. Hyökkäysalueelle Julkunen, onko paitsi jo, ei ole. Tämä Kosta menee tuota kiekkoa hakemaan. Hämäläinen tulee peliin, menee välittömästi karvaamaan. Nickerson on siinä vastassa. Ja sitten turkulaispelaaja, joka ajautuu paitsion puolelle, saa maistaa. Se on Seinänä, joka maistaa Nickersonin ahteria. Siis noin kuvainnollisesti, eli lentää enää vasta Nickerson taklauksen jälkeen. Ja näin päästään vaihtamaan ihan kunnolla nuo kentälliset. Kyllähän Tuto nyt, se on selvä, pelaa vähän alistuneesti, koska kyllähän KK-tasosta joukkuetta todella vaikea on tässä vaiheessa 5 maalin takaa tavoittaa. Mutta ainahan pitää pelata loppuun asti, näinhän se homman nimi on. Reno on tarkkana tuolla maalinsa suulla, ei joudu kuitenkaan puuttumaan peliin. Nyt turkulaisille paikka laukoa, Remon torjunta välittömästi siihen apuun. Dinin ja kumppanit, jotka hoitavat kiekon tuohon väljemmille vesille. Nyt kiekko kuitenkin turkulaisilla uudelleen. Lähteekö sieltä laukaus? Ei lähde. Dinin menee ja hakee kiekon, pelaa hyvin sen omilleen. Ja sitten siinä turkulaisilta taas aika kovaa taklauspeliä. Nickerson kiekon kanssa, mutta ei saa syötetyksi omilleen. Turkulaisille kiekko, mutta KK vaihtaa samalla, kun Tuto hakee vauhtia tuolta oman maalin tuntumasta. Turkulaisten Pasi Hirvonen ottaa kiekon tuolla oman maalinsa takana. Varttuu, että hyökkäjät tulevat hakemaan kiekkoa vauhtia. Sitten kiekko käytetään Vainiolalla takaisin Hirvoselle. Ja näin Tuto on hyökkäysalueella. Fami Lair pitelee kiekkoa tuolla, mutta menettää sitten kiekon
koukkii siinä KK-pelaajaa, mutta ei jäähyn arvoisesti. Tulee ja taistelee kiekon itselleen uudelleen. Pamuleen hän on nuori kaveri, 21-vuotias, mutta kunnon kiekkomiehen kokoinen. Sitten siinä tapahtuu estäminen. Ei KK:lle jää. Taitaa olla Peltonen, joka ottaa tuossa rangaistuksen. No näitä tulee, mutta niitä ei kyllä kannattaisi oikeastaan kovinkaan helposti ottaa, koska jos kaveri tuossa parikin maalia tellää, niin sehän pääsee sellaiseen lentoon, että tiedä miten tässä käy. Siinä kuulitte. Estämisestä 2 minuutin rangaistus ja nyt turkulaisilla mahdollisuus yrittää vähän kavempaa tuota etumatkaa. Kiekko valoo kuitenkin tuonne puolustusalueelle. Kärmennimi hakee kiekkoa sieltä. Ja sitten turkulaiset, jotka pelaavat 5-4 vastaan tässä vaiheessa. Kiekko päätyy. Kiekkoa hakemaan Pulliainen, Tuukka Pulliainen. Sen jälkeen kiekkoa pitelee tuossa Aki Keinänen. Ja jälleen kiekko keskialueelle, koska Kärmenniemi ei pysty millään pitämään tuossa kiekkoa hyökkäysalueella. Ja näin on jo 1.5 minuuttia tuota jäähyä lusittu. Kun Tuto lähtee hyökkäykseen, KK on nelikko hyvin tuossa vastassa. Keinänen. Menettääkö Keinänen kiekon tuolla hyökkäysalueella? Apuna sinne Tuukka Pulliainen. Kiekon ottaa Diniin ja vaivattomasti veivaa kiekon tuonne turkulaispäätyyn. Maaliin tässä erässä tullut Thomas Kraut pysäyttää kiekon oman maalinsa takana. Ja jäähyä kohta jo mennyt minuutin verran, niin saman verran vielä kärsittävää KK:lla ennen kuin päästään pelaamaan 5-4 vastaan. Turkulahtola ja kaatuu tuolla ja KK västillä taistelee kiekosta. Avuksi tulee Nickerson. Nickerson putsaa vähän epävarmasti, mutta ei se mitään. Kun onnistuu, niin hyvä on. Ja näin 40 sekuntia jäähyä jäljellä. Tuto tulee. Hyökkäysalueelle se tulee, mutta ei KK:lla mitään hätää. Ja jälleen kiekko tuonne päätyyn. Pomppiva kiekko. Thomas Kral torjuu tuon kiekon. Pomppiva kiekko on maalivahdille aina tosi paha, koska ei tiedä missä kulmasta tuo kiekko tulee sieltä ilmojen teiltä jään pintaan. Ja mihin suuntaan se oikeastaan siinä sitten pomppaa. Siinä yrittää Antti Virtanen tehdä tilannetta koko maalin tuntumaan, mutta ei onnistu. 10 sekuntia jäähyä jäljellä, kun Alikoski menee hyökkäysalueelle. Siinä vastassa Alikoskella Toni Wikgren. Kiekko pysyy tuolla Tuton puolustusalueella ja samalla sitten KK täysilukuinen. Tuto tulee, KK täysilukuinen ja Tutolta summittainen syöttö tuohon maalin eteen. Sen käy Peltonen hakemassa ja yrittää pelata keskialueen puolelle. Heti ei onnistu, mutta eipä ole Tutollakaan hirvittävää intoa. Pamelee tulee melkeinpä hiipimällä tuolta vaihtoon, eli ei siinä enää mitään tolkuttoman kovia otteita eikä hillitöntä luistelua turkulaistenkaan tiimoilta ole nähtävissä, eli kyllä joukkue aika alistuneesti nyt pelaa. Ainoa, joka ei ole alistunut, on Tamminen, joka meukkoo tuolla jäähyaition takana ja antaa vielä uskoa omilleen, neuvoa, miten hommaa pitäisi pelata. Ja kyllähän me kaikki tiedämme sen, että Tami Tamminen, jos kuka tietää jääkiekosta, varmaan enemmän kuin moni muu tässä valtakunnassa. Se on itsestään selvä. Ja sitten kiekkoa keskialueen puolelle. Meneekö se sinne? Ei mene. Heti sitten Tutolle paikka, laukaus. Ei onnistu tuo laukaus. Uusi laukaus, se menee ohi maalin. Mistäs tuossa nyt jäähy tulee? Siinä kaatuu lähinnä omiin luistimiinsa Tuton pelaaja, mutta KK:lle siitä taitaa jäähy tulla. Katsotaan nyt oikein hidastusta, kun näyttää siltä, että siinä ei tapahdu yhtään mitään. Tuossa tuo tulee. Mikä tuossa nyt on? Maila on pystyssä. Turkulainen kaatuu joko väsymyksestä vai vanhuuttaan. KK-pelaaja menee saman tien nurin. Ja tuossa tulee nyt rangaistus KK:lle. Eli seuraava kakkonen. 14.20 on pelaamatta 3. erää. Ja KK jälleen alivoimalla. Ottelun päätuomarit Pöyhönen, Vanninen, samoin kuin linjatuomarit Murto, Nikulainen ovat olleet minun mielestäni aivan hyviä. Eli toivottavasti nämä miehet jatkavat myöskin seuraavissa peleissä. Viimeksihän täällä oli sellaiset tuomarit, jotka kuuntelivat enemmän Tammista kuin omia ajatuksia. Ja sehän ei ole pelin johtanut, joka on hyvä asia. Nykvist on tuo, joka meni
jäälyä kärsimään, kärsinyt sitä jo 13 sekuntia, tai tarkalleen 17 sekuntia. Eli KK:lla nyt pari jäälyä tässä perää. Ja aloitetaan jälleen tuolta KK-puolustusalueelta. 14 minuuttia pitäisi vielä kestää, Nickerson ottaa kiekon. Parikin turkulaista siinä kimpussa, mutta Nickerson hoitelee kiekon omilleen ainakin hetkellisesti. Sitten laukaus, Rämön torjunta. Ja saako KK tuossa pudotuksen kiekon keskialueen puolelle? Ei ainakaan heti. Näin turkulaisille jälleen laukaisupaikka. Rämö torjuu. Kiekko tulee aika ikävästi kohti kasvosuojusta, mutta hanska heilattaa, kun Kopran käsi Nickerson käy kiittämässä omaa maalivahtiaan. Ja näin tulee jälleen pelikatko. 1.24 on vielä tuota Julius Nyqvistin rangaistusta jäljellä. 13.44 tätä kolmatta erää. Pelaamatta KK johtaa edelleenkin 6-1. Näin peli käynnissä. Kiekko valkopaitaisille turkulaisille. Antti Virtanen tekee peliä tuolla vasemmalla puolella. Yrittääkö laukoa pienestä kulmasta? Ei yritä. KK pakit pitävät hyvin tuon maalin edustan. Pieneksi menee KK 4, mutta menköön, kun homma vaan onnistuu. Sen jälkeen laukaus kohti maalia, Rämön torjunta. Ja nyt KK purkaa. Ei pysty purkamaan, koska ihme tempun tekee Toni Wigren ja pystyy pitämään kiekon tuolla hyökkäysalueella. Tuosta siniviivalta nappaa kiekon ilmasta kiinni ja sitten KK:lle paikka. Putsat ja näin tehdään. 45 sekuntia saa Nyqvist vielä ihailla tuota maisemaa jäähypenkin suunnasta ennen kuin ponnahtaa takaisin jäälle hoitamaan sitä hommaa, mitä varten hän Kouvola on tullut. Eli erittäin hyvää puolustustyöskentelyä puolustajan tontilla. Näin tulee Tuto. Vauhdilla tullaan. Ylivoimalla tullaan vielä puolen minuutin ajan. Ja sitten tulee laukauspaikkakin. Ei lähde laukaus ainakaan heti, eikä lähde vieläkään. KK taistelee tilanteen. Mutta nyt sitten on tuossa siniviivalla paikka laukoa. Ämäykset, laukaus, Rämön torjunta ja KK purkaa. Laukojana tuossa oli Kalle Maalahti. Torjujana Mikko Rämö, joka siis pelannut mainion ottelun. Sitten pitkä kiekko, ei ole pitkä, siinä taitaa turkulaismailla osua tuohon kiekkoon. Ja näin joukkue täysin lukuisi. KK:lla tässä erässä jo 2 jäähyä. Nyt kuitenkin pelataan täydellä miehistöllä. Vasemmasta laidasta mennään läpi. Ja melkoista miekkailua tuolla maalin takana tapahtuu aina, kun KK ja Tuton pelaajat toisensa kohtaavat. Siinä sitten tarkkana Jarno Kultanen ja vielä tarkempana entinen huipputason maalivahti. KK maalivahtivalmentaja Petri Levänen, joka näyttää, että jos hanska oli kädessä, niin siihen se tuli. Nyt ei tullut, koska peukalo on paketissa ja piti vähän niin kuin varoa tuota otetta. Sitten aloitetaan tuosta keskialueen puolelta. Juutilainen taitaa olla KK-aloittaja. Se tietää sitä, että laiturina Liukkonen ja toinen laituri Julkunen. Sitten Lippojoki pelaa hyvin tuohon keskialueelle. Liukkonen menee karvaamaan kiekkoa, luistinkin vähän pettää alta, mutta Mikko ei muuta kuin ponnistaa pystyyn ja menee seuraavaa karvausta tekemään yhdessä Olli Julkosen kanssa. Rämö puuttuu hetkellisesti peliin ja sitten KK purkaa tuohon keskialueen puolelle. Ja Julkunen on päästä tuossa tekemään pahojaan, eli hyökkäyssuuntaan menossa, mutta loppujen lopuksi kiekko sitten pysyy turkulaisille. Ei tässä pelissä enää niin voi millään käydä, ettei KK tätä peliä voittaisi ja meni loppuottelun, jossa siis vastaan tulee Jukurit. Mutta katsellaan nyt tämä peli rauhassa. Tehän tiedätte sen, että pelin jälkeen menee jonkun aikaa ennen kuin tulee sitten tuo valmentajan haastattelu. Eli siinä välissä on ihan hyvä käydä läpi erilaisia tilanteita. Samalla tulee turkulaisille jäähy. Tuohonkaan ei olla tyytyväisiä. Se on Andrei Hakulinen, 22-vuotias iso kaveri, joka joutuu tuossa tilanteesta rikkomaan KK-pelaajaa. Ja tuomarit antavat tuossa ihan ansaitusti 2 minuutin rangaistuksen. Andrei ei millään hyväksy tuota hommaa. Menee kuitenkin sitten vain. Kisat pelataan Helsingissä toukokuussa. Kisojen yksittäisliput ovat nyt myynnissä. Parhaiten tunnelman kokee itse paikalla. Näin oli sitten tuo mainoskatku. Ja Andrei ei muuta kuin jäähyaitioon ja KK pääsee pelaamaan. 5-2 vastaan. Saa nähdä, joko KK jatkaa maaltia vai tyydyttääkö 6-1 tulos
Kouvola olisi hyvä. Mainitaan sitten vielä, että aloitetaan tuolta oikealta puolelta pelistä. Dini näyttelee siinä pelikavereilleen. Ei ole Dini, vaan se on Juutilainen, että mihinkä mennään. Eikä se ole Juutilainen, vaan se on Roppo. No nyt jos arvaa väärin, niin en arvaa enää yhtään kertaa. No kyllähän se Roppo oli. Eipä ollut. Kerjataan vielä. Se oli nätti se Jussi. Tyylikkään partansa kanssa. KK hakee vauhtia tuolta oman maalin tuntumasta. Kohta puolet tätä kolmatta erääkin on pelattu. KK pelaa ylivoimalla vielä. Reilut puolitoista minuuttia. Alikoski vasemmalta menossa läpi hyökkäysalueelle. Kurvailee. Jättää sitten kiekkoa omilleen, mutta turkulaismailla on välissä. Ja kyllä nyt vähän turkulaiset turhautuvat ja yrittävät varmaan tuollaisia vähän koiramaisia kikkoja. Ja sitten Teppo. Ja siinä kaadetaan Kouvolaistalla ja täytyy sanoa, että hienosti tuomarit tuossa homman hoitaja. Ajattelin nyt KK maalivahti tulee, Rano tulee maaliltaan pois, KK ja kiekon hyökkäysalueella. Sitten peli puuttuu Anton Kokkonen ja näin KK pääsee pelaamaan 1-15 viidellä kolmea vastaan. Turhautuneita turkulaiset ovat, mutta täytyy muistaa se, että pelissä on kovat panokset. Ja selvähän se on, että jos tänne tullaan vähän niin kuin etulyöntiasemassa, siis tähän välieräsarjaan. Ja sitten ollaankin yllättäen 2-1 tappiolla ja yksi tappio on tullut Turussa. Kyllähän se vähän miestä syö, eli loppuotteluun tietysti Tammisen Tuto oli marssimassa, mutta kun vastaan sattui tulemaan sellainen joukkue kuin KK Kouvolasta, niin se ei taida onnistua. Oikittainen maila on tuon rangaistuksen syy. Julkunen sen jälkeen Nyqvist, uudelleen Julkunen. KK hiero viidellä kolmea vastaan peliä. Mitään kiirettä KK:lla ei ole, sillehän riittää se, että vaikka ei tehdä maalin maalia, kunhan pidetään kiekko itsellä eikä päästetä missään tapauksessa Tutoa enää peliin mukaan. Palotaulu näyttää, että 10 minuuttia ihan tarkalleen on kolmatta elää pelaamatta. Tuton ensimmäistä jäähyä jäljellä 53 sekuntia, jälkimmäistä 1.38, eli reilun minuutin, melkein minuutin KK saa hieroa vielä viidellä kolmea vastaan. Tehkää nyt seitsemäs maaliin, mikä sen hienompaa. Sitten kaatuu turkulaispelaaja, näyttelee siinä vähän, se on Anton Kokkonen. KK tekee maali. Siinä se tuli se seitsemäs osuma, eli kyllähän tämä on valmista pässinliha. Ei mene Tuto loppuotteluun ja julman näköisenä katsoo sieltä jäähyltä poistuleva turkulaispelaaja päätuomaria. Eli tuomareiden vika on se tietysti on, jos ei peli tämän paremmin luista. Minun mielestäni se on enemmänkin KK-hyvyyttä. Tuto yksinkertaisesti on tippunut KK-yhdistä, eli isot kaverit, joita Tutolla on selvästi enemmän kuin KK:lla, eivät jaksa puristaa siihen malliin kuin kouvolaiset ja seuraava jäähy turkulaiset. Jäähylle menee Andrei Hakulinen. Näinkö on? Kyllä. Hakulinen jäähylle. Mikä tuo jäähyn syy on? Tässä ei ole kirjurin kanssa homman nimi se, että paperi loppuu, jos KK tekee lisää maalia ja Turku ottaa lisää noita jäähyä. 10 minuutin käytösrangaistus oli se Hakulisen rangaistus. No se tietää sitä, että no Dininhän tälläsi taas maali. Dinin Hämäläinen. Ensimmäinen tekijä, toinen syöttäjä. Nythän KK pelaa 5-4 vastaan, koska tuo Andrein jäähy oli henkilökohtainen kympin jäähy. Dacosta laukoo, omiin miehiin kolahtaa. Dacosta ei lau uudestaan, vaan syöttää. Ja sitten vasta uusi paikka, ja nyt sitten Nickerson laukoo. Ja siihen tulee vastaan erittäin hyvin Tomas Krala. Ja näin tuosta tulee eli katko. 7-1 johtaa KK. Ja kohta varmaan kuullaan tuo yleisömäärä ainakin. Kenttäkulttuja Laaksonen itselleen pyytelee. Eli ollaan tässä tarkkana ja pannaan suu kiinni siinä vaiheessa, kun kuulutetaan, niin saatte kuulla, kuinka paljon täällä yleisö oli katsomassa tätä peliä, jonka jälkeen KK marssii loppuotteluun. KK:lla vielä jäähyä 35 sekuntia, ylivoimaa 35 sekuntia jäljellä. Ja mitään kiirettä ei KK:laisryhmä nyt pidä. Oman maalin takaa haetaan vauhtia.
tuossa nyt muodon vuoksi Antti Virtanenkin kurvailee ja surffailee. Ikään kuin karvaisi tuota hommaa. KK:han tämän ottelun voittaa. Se on ollut pitkän aikaa jo selvä. Sitten taklaustilanne, jossa menee nurin KK:n pelaaja. Tuo oli ruma taklaus selkää. Ja sitten mikä ihme tuossa nyt tapahtuu turkulaispelaajalle. Iso mies ja noin on hermot kireällä. Suosittelin kyllä ammattiapua jossain tilanteessa. Se on täysin hälyttömästi Tuukka Pulliainen, joka Turussa viime pelissä saavani tiedon mukaan näytteli kyllä siihen malliin, että tuolla näytelmä pitäisi vähintäänkin päästä tuonne harrastelijateatterin puolelle. Ehkä se olisi parempi ala hänelle. No niin, ja sieltä sitten näytetään, että miehiä jäähylle. Ja mitenkäs tämä musiikki kuvaakaan tuota tunnelmaa. Eli Mikael Aaltonen, numero 9, joka jäähylle menee, menikö se Tuukka Pulliainen? Eihän tässä pysy enää Erikkikään mukana hommissa. Tuukka Pulliainen on jäähyllä. Ja nyt sitten marssii seuraava turkulainen tällä väliä. Pääasia, että kotijoukkue hoitaa tyylikkäästi voiton kotiin. Antti Virtanen käy vielä tuolla tuomareiden kanssa keskustelemassa, mutta ei tässä nyt paljon keskustelemasta ole. Palataan vaan peli loppuun voittajasta ja löytyy epäselvyyttä enää pitkään aikaan. Nyt on siellä KK jäähyliä ja kolme tuton jäähyliä sanalla on keskenään. Ja oikein ymmärsin, niin siellä ei sovi ollenkaan, että mennään pelin jälkeen yhdessä syömään tai kahville, vaan ihan jotain muuta. Mutta jääkiekko on tällainen peli, jossa tunteet välillä kuumenevat. Toivotaan nyt, ettei ketään satu tuolla pelissä. Turkulaiset pitävät sen verran itse kritiikin hallussaan, ettei mitään hirmutekoja päätä tosiaankaan tapahtua. Kukaan ei vielä ole loukkaantunut tässä pelissä ja toivoi sydämestä, ettei niin pääse käymään. Tuto meidän kirjoittaa Lauri Kärvinen, 5 minuuttia, Kansaista Tuto 9, Mikael Aaltonen, 2 minuuttia väkivaltaa, suksus, kirkkoinen ylittää. Niin, näitä rangaistuksia tulee ja tuo Kärveminen taklaus. Se oli kyllä täysin älytön taklaus. Kaveri on laitaa vasten Petri siitä ja tullaan poikittaisella selkään. Se ei kuvaa kyllä kovin ihmeellistä urheiluhenkeä. Eikä myöskään sitä, että olisi niin kuin arvostusta tosi joukkueen pelaajaa kohtaan. 8.34. Tammineuvottelee siellä tuomareiden kanssa. Mutta onneksi nämä tuomarit Pöyhön ja Vannin ovat pitäneet pelin erittäin hyvin hallussa. Jäälle Pamu Lee, Pitkänen, KK:lta Vikkojoki Nyqvist, Diniin, Julkunen ja Liukkonen. Kyllähän Tuto sinne vielä se. Antaa myötä. Ja vielä siellä sitten luukku auki. Teitä on täällä Kouvolassa todella paljon. Tämän auton yleisömäärään 4185! 4185! Voitte kuvitella, mikä täällä Kouvolassa on ykkösvaihe, jos huipputasolla pelataan. Se on tämä jääkiekko. Peli jatkuu. Tuo maalin eteen syöttö KK:lle paikka ja siinä tulee 8 maali. Se on helppoa, kun hän osaa. Tosin kolmella on vaikea puolustaa. Ja kukas muu siinä maalin tekee kuin Nick Dini? Enpä enää pysy perässä, kuka on tehnyt kuinka monta maalia, mutta Dini on niitä pättänyt ainakin melkoisen määrän. Ja kun 8.27 on pelaamatta, johtaa KK 8-1 ja Kirjuri näyttää, että 5. Dininin maaleista, eli 5 maalia tällaisessa pelissä osoittaa sitä, että
mies on kyllä pelannut todella hienon ottelun, niin kuin koko KK. Ei ole KK:lla kyllä tässä ottelussa ollut hädän päivää, jos ei nyt ensimmäisen erän alkuhetkellä oteta lukemaan lukuun. Tuto tippui kyydistä ja KK ei muuta kuin viheltelee ja pelaa pelin loppuun ja valmistautuu sitten lauantaina Mikkelin reissuun. Näin se taisi olla, mutta katsotaan nyt tuosta ohjelmasta, kunhan tämä peli nyt pelataan loppuun. Eli 8,5 minuuttia pelaamatta. Tiukasti pidetään vielä Antti Virtasta tuolla kentällä. No jotain siinä täytyy pitää, kun vaihtopenkki on noin pienen näköinen. Miehiä on jäähyllä ja suihkussa ja vaikka muualla. Missä muualla? Dinin teki tuon maalin. Määräisaantu syötti ja Liukkosen Mikko syötti sitten vielä tuon yhden. Teki toisen syöttöpinnan. Eli siinä oli tuo 8. maalin Antti. Tilastollisessa mielessä Heikkinen. Heikkinen pelaa kiekon eteenpäin hyökkäysalueelle. Diniin saa kiekkoa. Sitten kiekko tuolta Rennistä. Ja KK pitää kiekkoa tuolla hyökkäysalueella. KK:lla 50 pelaajaa, Tutolla tietysti 4, koska Tutolla tuo 5 minuutin rangaistus. Ja sitten syöttö tuohon maalin eteen, johon Nickerson tulee. Se ei tavoita Nickersonia, mutta ei tässä enää maalia tarvitse tehdä, kunhan vaan hoidetaan homma ihan kunnialla kotiin sillä tavalla, että päästään ehjänä seuraavaan peliin. Hyvä syöttö Västilälle, se tulee Västilän luistimiin. Ja ei tuossa mitään muuta Tuto, kun heittää kiekon KK:n päätyyn. KK vaihtaa lennosta Dacosta. Dacosta Lippujoki, juutilainen, julkunen ja Alikoski. Ja näin lähdetään hyökkäykseen. Julkunen, jolle tarjosi pitkää sopimusta, vie kiekon tuonne hyökkäysalueelle. Kiekko lipsahtaa siniviivalle Dacostalle, mutta Dacosta pitää tuon siniviivan tarkasti. Ja näin sitten saa kiekon uudelleen. Ei laua tuossa tilanteessa. Sitten tuo laukaus lähtee. Kiekko muuttaa suuntaa. Turkulaiset saavat kiekoja putsaa. Reilu 3 minuuttia vielä tuota turkulaisten vitosta jäljellä. Vajaat 7 minuuttia tätä ottelua jäljellä. Ja sen jälkeen voivat kouvolaisten juhlat alkaa. Siinä mielessä, että loppupaikkaa kannattaa toki jonkin verran juhlia. Sittenhän me tietysti valmistaudutaan kultamitaliotteluun, mutta ensin pidetään pienet juhlat, se on itsestään selvä. KK tulee, yleisö on mukana, syöttö ei tavoita omia. Eivätkä lähde turkulaiset enää säntäilemään noiden kiekkojen perään, eli alistunutta touhua on. Eikä sitä nyt toki pidä ihmetelläkään. Liukkonen vie kiekon oikealta ylös, jäähy tulee. Sampituksesta jäähy, taitaa olla Derek Pamulöö, joka lähtee jälleen kerran jäähyaition puolelle. Näin on, ei tuo nyt ihan pidä paikkaansa, että äidin pikkupoika menee muille maille, kun parimetrinen Pamulöö menee tuonne. Jäähyaitio näyttelee sitten nyrkillään vielä tuomareille jotain, mutta toisaalta sehän on suhteellinen sanonta tuo pikkupoika. Sehän voi olla merkki koosta tai sitten jostain muusta. KK pääsee pelaamaan jälleen 5-3 vastaan. Ja ei muuta kuin nyt maalit Pöttörölle vielä kerran. Julkunen, sen jälkeen Nykvist. KK pelaa järkevästi ja siitä tulee paikka. Ei tule maalia. Hieno tilanne, mutta maali ei tuosta synny. Nykvist KK liikuttaa hyvin kiekkoa. Sitten maalin eteen yrittää Liukkonen syöttää. Nyt kiekko menee turkulaisille ja sitten se on täällä KK:n päädyssä. 2:14 on jäljellä tuota vitosen jäähyä, 1:30 kakkosen jäähyä ja Julkunen vie kiekon tuonne hyökkäysalueelle. Laukoo pienestä kulmasta. Siinä on kuitenkin Toni Wigrenin mailla vastassa laukaus, eli kiekko menee ohi maalin. KK pitää kiekon hallussaan. Ja sitten Julkunen syöttää hyvin ja KK tekee paikan, mutta hyvin torjuu tuossa tilanteessa Thomas Kral. 3 miestä hosuu siellä minkä pystyy, mutta kun KK liikuttaa koko ajan kiekkoa, niin eihän tuo lopputulos 2 voi olla. Sitten kiekko yritetään saada keskialueelle, mutta ei onnistu. Julkunen. Ja nyt tuleeko paikka? Tulee. Ja siinä tulee 9. maali. Näinkö se on? Eihän tällaisia numeroita näissä peleissä voisi tullakaan, mutta tuleehan niitä, kun Tuto haluaa jäähyillä. Ja KK saa pelata ylivoima. Kyllä KK on niin taitava joukkue, että jos sille mahdollisuus annetaan, niin kyllä se mättää noita reppuja vaikka 20. Nythän onkin jännää se, että kun on 5 minuuttia jäljellä peliä, vähän yli, niin johdetaan jo 9-1.
niin mitään tässä nyt oikein seuraavaksi tapahtuu. Päästäänkö tekemään 10. Sehän olisi hienoa, että annettaisiin mahdollisuus Mikko Rämölä lämätä kiekko tuolta oman maalin edustalta kohti turkulaista maalia ja sitten se pomppimalla menisi sisään ja näin pääsisi maalivahtikin herkuttelemaan maalin teolla. No Liukkonenhan siinä maalin teki. Syöttäjä Hämäläinen. Ja KK tulee jälleen Västilä. Laukaus menee vasemmalta ohi. KK pelaa edelleenkin ylivoima eli 5-4 vastaan Da Costa. Da Costa, sen jälkeen Huhtala. Huhtala nousee tuohon maalin edustalle. Roppo syöttää siihen, Huhtala uudelleen. Sitten Västilä. Laukaus lähtee. Västilä pääsee uudelleen laukomaan, mutta tuo laukaus nousee yläilmoihin. Kiekko käy hakemassa Ville-Vesa Vainiola. Sitten kiekko onkin KK:n päädyssä. 45 sekuntia on vielä tuota vitosen jäähyä jäljellä. Ja 4 minuuttia tätä ottelua, kun KK lähtee nousuun. Ei tuo nousukaan nyt oikein onnistu, mutta eikä tässä tilanteessa kukaan nyt jaksa enää hampaatirvessä pelata siinä vaiheessa, kun peli on ollut selvä jo pitkän aikaa. Heikkinen syöttö eteenpäin Nickersonille. Nickerson menee kärkihyökkääjäksi. Syöttö tavoittaa siinä Huhtalan. Sen jälkeen Julkunen. Julkunen pitää kiekkoa tuossa vasemmalla puolella. 15 sekuntia jäähyä jäljellä turkulaisilla. Ja KK tekee vielä tilanteen. Tulee laukaus, se menee ohi maali. Nickerson ottaa tuon kiekon sinivion tuntumassa. Laittaa kiekon Julkuselle. 5 sekuntia jäähyä jäljellä. Julkunen laittaa kiekkoa tuonne maalin taakse. Joukkueet ovat täysin lukuiset. Ja siitä tulee laukaus. Tulee tuo 10. maali. 10 maalia. Herran jumala, on tämä melkoista teurastusta tässä vaiheessa. Ja muistetaan se, että Tuto johti peliä 0-1. Ja miehet riemuitsivat tuolla jäällä, että ei kun ylivoimana pelataan seuraavan kerran Turussa, mutta annas kattoa, kun Kymenlaakson miehet päätti, että täältähän ei enää Turun reissulle lähetä. Tiesin etukäteen senkin, että KK ei ole tilannut minkäännäköistä kyytiä Turkuun eikä mitään majapaikkaa esimerkiksi huomiseksi. Eli kyllä joukkue vahvasti uskoi itseensä, uskoi siihen, että peli ratkaistaan täällä Kouvolan hallissa tämän mahtavan ison yli 4000, tarkalleen 4185 katsojan läsnä ollessa. Peli käynnissä. Heikkinen teki tuon maalin. Ja maalin syöttää 72 Tomi Peltonen. Peltonen syöttäjä vieläkö se löytyy. Ja Nickerson toinen syöttäjä. Näin 3 minuuttia jäljellä. Teppo tuolla maalin takana, oman maalin takana, saa kiekon itselleen uudelleen. Huhtala varttuu vasemmalla syöttöä. Hämäläinen tulee vaihdosta kentälle. Saman tekee Diniin. Eihän KK:kaan tuossa nyt hillittömiin yrityksiin enää ryhdyti, niin on ottavinaan kiekko, mutta hämää. Sen jälkeen Liukkonen. Liukkonen antaa hyvän syötön poikittain siinä pelikavereilleen. Ja näin sitten Salonen vie kiekon tuonne hyökkäysalueelle, heittää tuonne päätyyn. Ja mitä tekee Tuto? Purkaa tuohon keskialueelle. Sitten vielä Virtanen. Virtaselta hyvä syöttö, mutta seuraava syöttö ei tavoita ketään omia pelaajia, vaan Hämäläinen ottaa kiekon. Menee oman maalinsa taakse, 2,5 minuuttia jäljellä. Nickerson tulee jäälle, menee tuonne maalin taakse. Peltonen tulee hakemaan vauhtia, Nickerson syöttää siinä. Sen jälkeen kiekko on Peltosella, sen jälkeen se on Julkusella ja sitten se on Alikoskella. Ja nytkö se on sitten uudelleen KK:n hallussa? Ei ole, mutta keskialueelle tuo kiekko tulee. Nyt se on KK:n hallussa, Julkunen. Ja viimeiset 2 minuuttia kohta käynnissä. Nickerson pitää kiekkoa itsellään, niin nyt tämä on tällaista pelailua. Viimeiset 2 minuuttia. Kuka olisi uskonut, että Tuto tulee tänne ja häviää 10-1? En ainakaan minä, mutta tuo yleisö kyllä taputtaa, nousee seisomaan ja taputtaa. Näin pitää olla. Näin pitää kannustaa omiaan. Eli yli 4000 ihmistä tuli tänne katsomaan, kun KK pelaa todella hienon pelin. Sitten Nickerson. Nickerson ei hermostu tässä tilanteessa, vaikka vähän selkään pökitääkin. Laittaa kiekon liikenteeseen ja sitten KK hidastettu tuohon Tuton päätyyn. Kiekkoa käy hakemassa Kalle Maalahti, 1,5 minuuttia jäljellä. Ja kiekko KK on maalin taakse. Sieltä sen hakee Da Costa. Turvailee tuohon keskialueen, hyvä pystysyöttö tavoittaa oman miehen, joka on juutilainen. Sitten seuraava syöttö ei enää KK pelaajaa tavoita. Huhtala hakee kuitenkin kiekon tuolta päädystä.
Ne yrittää pelata omille, laukaus lähtee mihinkä kiekko osuu, se osuu turkulaispelaajiin. Tulee keskialueen puolelle Dacosta. Dacosta heittää kiekolla melkein linjatuomaria päälakeen. Onneksi on kypärä päässä eikä se oikeastaan nyt osu. Sitten tulee Tutolle paikka yrittää tehdä maalia. Niitä ei kyllä tässä pelissä turkulaisilla yhtään liikaa ole ollut. Nyt KK vaan pelailee. Lippojoki kapteenin ominaisuudessa pitää tuossa kiekkoa itsellään. Eivät lähde turkulaiset enää höntyilemään tuonne KK:n päätyyn. No tulee sieltä sentään yksi pelimies eli Samu Pitkänen, joka yrittää haalia kiekon. Pääseekö laukomaan laukoon, mutta ohi menee tuokin laukaus. Eli yhdessä maalissa pysyy tuo turkulaisten salto ainakin tässä vaiheessa. Sitten Liukkonen, 20 sekuntia jäljellä. Lippojoki sen jälkeen. Kiekko päätyy, se on Dinin, joka heittää kiekon päätyyn 10 sekuntia ja Lippojoki riemuitsee tuolla ja nostelee käsiään pystyyn. Ja nyt ei enää kukaan edes pelaa. Yleisö riemuitsee, KK riemuitsee ja summerisoi nyt kertoen siitä, että turkulaiset saavat noita uimavehkeitä mukaansa. Ei tarvitse Tammisenkaan turhan takia hikistä paitaa heittää pois. Uimahousut voi laittaa melkein päälle T-paidan lisäksi, kun tuonne Aurajoen aaltoihin sukelletaan. Toki ensin täytyy pelattu pronssiottelu pois, mutta kyllä turkulaiset olivat vaisuja tässä pelissä. Nyt tähän sieltä tulee kokonainen kanootti jäälle. Kuka sen sitten ottaa? No minä voin käydä hakemassa, jos ei kukaan muu sitä hae. Kallella kypärin ovat turkulaiset, osa jää tuohon haitopenkille istumaan, mutta nyt ei muuta kuin pojat perseet ylös penkistä ja kättelemään voittajaa. Sen verran parempi KK oli, no meneehän sieltä sitten myöskin Toni Wigren katsomaan, kättelemään noita pelaajia. Eli vastapuolta KK voittaa 10-1 ennätysyleisön edessä. On täysin suvereeni Tutoa vastaan, joka sentään oli selkeästi KK yläpuolella sarjataulukossa. Tämä tietää sitä, että KK menee loppuotteluun. Viime kierroksella toissapäivänä ratkesi se, että loppuotteluun menee myöskin Mikkelin Jukurit. Ja koska Jukurit voitti tuon runkosarjan, niin loppuottelut aloitetaan lauantaina 9.3. Mikkelissä. Sen jälkeen maanantai 11.3. ollaan täällä Kouvolassa. Seuraava peli keskiviikkona 13.3. Mikkelissä. Ja edelleen tarvittaessa 15.3. Kouvolassa ja 17.3. Mikkelissä. Tässä tuota homman saltoa. Ja viidenneltä runkosarjan sijaltaan loppuotteluun mennyt KK on pelannut todella hienon kauden. Joukkue voi olla itsensä tyytyväinen ja näette miten tämä jääkiekko kaupungin yleisö omiaan kannustaa. Pelaajat jäävät tuohon keskiympyrään, sinne tulee vielä Järvinen ja Rämö ja sen jälkeen kiitetään yleisöä, jota oli 4000. Näin se pitää homma hoitaa, kun on ammattiurheilusta kyse. KK menee loppuotteluun, se on hieno saavutus. Miten tuossa loppuottelussa käy, niin sanon jo etukäteen sinne Jukurien suuntaan, että vapiskaa mikkeliläiset, täältä tulee timantin tuolla KK. Tai älkää vapiska, niin ette osa etukäteen ajatella, että kuinka kova KK täältä vastaan tulee. Tämä peli päättyy näin, toivottavasti saitte äänestäni selvän. Samalla kun Nickerson taitaa mennä veneen kyytiin, kun ei se turkulaisille telvannut, mutta Nickerson meloo siellä kumifenheillä. Viekää sinne turkulaisille, sinnehän se kuuluu. Eli toivottavasti saitte äänestäni selvän, koska yskä on melkoinen ja turkki kipu, mutta yritin tästä kähistä sen, minkä pystyin. Toivottavasti sitten seuraavassa kotiottelussa, joka on 11.3. äänikin on paremmassa kunnossa. Mennään katsomaan tuota juhlaa tuonne kentän laidalle ja todetaan, että hieno KK voitti tänään suvereenisesti vastustajansa Tuto ja meni loppuotteluun. Hyvä kouvolaisjoukkue, ei muuta kuin lisää. Kusvaa putkeen, niin otetaan vielä mestaruus kotiin.